Eli tosiaan morjesta vaan ja tervetuloa seuraamaan SM Madcro Clarence-Rannikon ralli 2024 ennakkospekulointilähetystä. Kesäkausi starttailee pikkuhiljaa myös ralli SM-sarjan puolella ja se lähtee käyntiin tuolla Varsinais-Suomessa. Kuka on tällä kertaa reitin nopea ja tällä kertaa on hieman spesiaalimpaa, koska on myös Viron mestaruussarja sekä Baltic Sea Rally Championship mukana. En ole tälläkään kertaa studiossa yksinään. Itseni allekirjoittaneen Onni Kero sen lisäksi. Täällä studiossa on Vaajakosken kovimmaksi kuntoilijaksikin tituleerattu Ville Pynski Pynnönen. Toistaiseksi. Ei vaan, terve. Korjaa vielä otsikko, niin kyllä mä tästä vielä joskus päästään eteenpäin. Noin. Kesä kautta kohden, vaikka pikku kangertelua näyttää heti alkuun olevan, mutta annetaan se nyt sen verran anteeksi. Joo, pieni ruoste on ihan ymmärrettävää varmasti kaikille. Onhan siitä jo kohta yli 2 kuukautta, kun tuurin jälkispekulointi tehtiin. Mutta joo, tosiaan tuttu kaksikko tälläkin kertaa ja lähdetään käsittelemään tulevan viikonlopun vauhtitapahtumaa ja SM Madcro Länsirannikon ralli on rallin nimi. On muuten hyvää juomaa tuo Madcro ja taisi olla Pynski sponsorinakin joskus. Mä just mietin, että onko meillä yhtään kisaa, että me ollaan saatu tämmöistä Madcrokin niin kuin mainostusta sivuutettua. Tämä jatkuu vaan, tämä trendi samaan, mutta joo, kyllä. Kyllä. Tilinumero tulee perässä tuonne Madrokin markkinointiosastolle. Että no, kyllä. Taas on mainostettu. Kyllä, ehdottomasti. Tosiaan parin vuoden tauon jälkeen avataan kesäkausi. 2022 oli tosiaan edellinen kerta, kun Länsirannikon ralli ajetti SM-kisana. Ja kausi lähtee käyntiin siitä ja kesäkausi nimenomaan. Ja 8 erikoiskoetta on rallissa luvassa ja 2 perjantaina pääasiallisesti asfalttipinnalla ajettavia ja sitten lauantaina 6 sorapintaista varsinaissuomalaista erikoiskoetta ja yhteensä semmoinen noin 101 EK-kilometriä eli hyvin tavanomaan se SM-rallin verran, eli ratin käänneltävää siis riittää. Autoja reilu 120 ja SM-sarjan lisäksi kilpailu on myös Viron mestaruussarja osakilpailu, kuten tuossa aiemmin mainitsin, ja Virosta sitten mukana reilu 30 autokuntaa, joten ihan mukava kattaus on luvassa, vaikka ei ehkä määrällisesti ole ihan niin paljoa, mutta tietysti tuo Viron mestaruussarjan mukaan tuleminen varmasti korjaa vähän sitä tilannetta, että sieltä saadaan myös kuljettajia, jotka on sitten verrannollisia näihin Suomenkin luokkiin. Joo, kyllä, että siinähän loppupelissä, kiitos virolaisten osallistujien, niin tässähän tulee yllättävänkin kattavasti, jos nyt ajatellaan niin kuin SM-luokkien sisällä, niin kuin SM1-SM5, ja nämä virolaiset sijoittuu sinne joukkoon, koska samantyyppistä kalustoa, niin tässähän tulee aina numerolle melkein 80 asti eri kuskeja, että tässä on niin kuin, sinänsä saatiin aika kattava tästä heti alkuun, että siinä mielessä hieno juttu, että tämä Viron mestaruussarjan kilpailu saatiin tähän mukaan ja erittäin hienoa, että näitä virolaisia kuskeja tuli tosiaan noinkin paljon. Kyllä, ja näiden lisäksi on myöskin sitten Virossa ajetaan myös 2-veto-autoilla noista mestaruuksista. Siellä on runsaasti esimerkiksi pemareita ja vähän vanhempia etuvetosia mukana, että Virossa ei ole vielä niin sanottu FIA-virallinen systeemi mukana, että heitäkin on sitten listaa täyttämässä, eli ihan hyvinkin laadukas on kyllä osallistujalista, ja sitäkin tässä käydään sitten illan mittaa lävitse. Ja
Joo. Ennen kuin käsitellään kilpailijat, niin käsitellään vähän, että minkälaisilla teillä tänä viikonloppuna, tulevana viikonloppuna ajellaan. Eli tässäpä teille avautuu naaman eteen tuota kilpailureitti. Eli 8 erikoiskoetta tosiaan kyseessä, joista 2 perjantai-iltana ja sitten lauantaina loput. Ja tuota, ilmeisen kiireinen päivä tulee perjantaista, jos nuottipäivä on. Silloin jo illalla vielä pitäisi ihan ralliakin ajella. Joo, en kyllä just tämänkin saa osata muistaa, että onko tässä aina tullut tiukkaa tuon aikataulun suhteen, että silloin kun itse ajoin vuonna 2018 täällä seudulla, niin silloin se oli syksyllä se kisa ja ainakin aloitettiin aika pimeällä. Muistaakseni silloin ei ollut kovin paha se aikataulu ja tuo reitti oli about yhtä laajalla silloin, mutta anyway, oli se tosi tiukka tai vähän löysempikin, niin kyllä tuo oman mausteensa tuo, että ei siinä ihan liiaksi ehdi hengähtää. Just ehkä ehtii katsoa perjantai nuo 2 EK-videot nuotin jälkeen ja lähtee siitä sitten syöttämään noita assupätkiä kohden. Kyllä, tosiaan perjantaina 2 erikoiskoetta, niillä yhteismitta on semmoinen reilu 19 kilometriä vähän päälle. Eli kuitenkin ihan semmoinen mukava avaus 2 erikoiskokeen muodossa ja aloitellaan tuossa vähän ilta 8 jälkeen ralli, niin on varmasti hyvät olosuhteet myöskin sen puolesta. Ilta-aurinko paistelee sitten pätkiä läpi ajettaessa. Kakkospätkä on tosiaan kokonaan asfalttipintainen, on tuttu aiemmiltakin vuosilta, on vaan ajettu toiseen suuntaan, mutta on oikeinkin erinomainen asfalttierikoiskoe ja jopa tietyllä tapaa hieman haastava, mutta ehkä kuitenkin perjantain se mielenkiintoisempi on sitten kuitenkin tuo ykköserikoiskoe Halisoja, mikä avaa rallin, koska siellä on aika mielenkiintoisesti tehty, että onkin melkein puoli pätkää soraa ja sitten ollaankin asfaltilla loppupätkä, eli siinä tulee vähän semmoista mikset surfa se meininkiä heti ralli alkuun ja siinä on varmasti mielenkiintoinen avaus, kun tosiaan sora pyörillä ollaan liikenteessä perjantain pätkillä. Joo, tuo Halisoja on nyt ollut sekä tämä Ohensaari, ne on ollut perinteiset 2 pätkää tässä lähivuosina, mutta tosiaan tähän Halisojaan tuli muutoksena tämä alkuosuus ja tätä on vissiin ajettu tätä ensimmäistä 4-5 kilsaa, niin 20 vuotta sitten, että kaikille kuskeille pitäisi olla uutta osuutta, ja siellä on tosiaan, en nyt muista järjestystä, oliko sora-assu, vaan just päinvastoin, että siellä tulee aika paljon rytmimuutoksia tuommoiseen lyhkäiseen matkaan päälle 4 kilometriä. Loppuosuus on tosi vauhikasta, jos yhtään muistelen oikein, siinä on lopussa semmoinen kirkon läheltä menee se pätkä, semmoinen terävähkö vasen. Siinä on kirkko taustalla ja siitä sitten muutama mutka ja maali. Tämä Ohensaari on aina ollut näistä 2 assupätkästä mulle se hienoin. Kyllä, ehdottomasti. Ja äärimmäisen niin kuin haastava, mutta silti nopea. Niin tykkään kyllä tosi paljon siitä pätkästä. Ja siellä on haastavia paikkoja pääosin senkin takia, että siellä on noita betoniharkkoja laitettu aina aikaisempinakin vuosina noihin assupätkiin aika mielenkiintoisesti, niin aika rytminvastaisestikin jopa, että saattaa olla ennen apeksia, apeksin jälkeen, keskellä apeksia, että siinä semmoista logiikkaa ihan heti kuskilla ymmärtää, että miten ne harkot on siihen laitettu, ja tietenkin nuotituksen aikana siellä on vaan piirretty spraymaalilla tai jollain vastaavalla, mihin ne harkot tulee, niin siinä kuskin pitää olla tarkkana, miten nuotittaa ne harkot niihin. Okei, eli niitä, ne laitetaan vasta nuotin jälkeen ihan. No voihan se olla, että ne pistetään jo ihan kisapäivänä, mutta hyvin usein käytäntönä voi olla, että ne tulee vasta myöhemmin. Joo. Siis
mulla on varaa olla väärässä tässä, mutta joskus on tämmöinen käytäntö, että ne harkot tulee vasta niin kuin nuotin jälkeen. Nyt kun Joo. ne on samana päivänä nuotin kanssa, niin voi olla, että ne harkot on jo nuotituksen aikana. Ja okei, okay, Antti kirjoitti, että eri suuntaan, muistaakseni äsken sanoin, voi olla, että jäi mainittu tosiaan eri suuntaan, niin se tekee tästä sen hauskuuden, että se on ajettu nyt ainakin kahteen otteeseen siihen. Kyllä. Edelliseen suuntaan, ja siellähän Markkasen Kallekin kaatanut heti lähtöpäässä nyt tähän vuoden suuntaan maalipäässä semmoinen. No en tiedä, onko se tähän vuoteen ehkä niin paikka. No on se sitä nyppy alas ja kirjaava oikein yhtä lailla, niin siellä on haastavia paikkoja varmasti toiseenkin suuntaan, ja nyt kun suunta vaihtuu, et voi nuotteja käyttää, on vaan semmoinen ennakkoajatus, miten tien luonne tulee olemaan sillä pätkällä, mutta mitään sen enempää pysty valmistautumaan. Ja erot on ollut aina tosi pieniä näissä assupätkissä, mikä on mua vähän yllättänyt, varsinkin tässä Ohensaaressa, koska mun mielestä tämä on semmoinen aika yrkkä pätkä tietyllä tavalla. Tuntuisi, että olisi erotteleva, paljon erottelevampi, kyllä. mitä onkaan. Että jännä nähdä, että miten suunnanvaihto sitten auttaa, että pystyykö joku hyödyntämään sen sitten muita paremmin. Joo, mitä tuossa äkkysetän katoin, niin 2022 esim. Top 4 ajoi Ohensaaren 2,8 sekunnin sisään. Niin tosi tosi tiukat erot tahtoo olla assulla, mutta nyt kun suunta vaihtuu ja ei ole kenellekään tuttua tietä, niin ehkä se nyt voisikin retkahtaa ne erot. Mutta oli miten oli, äärimmäisen hieno pätkä varmasti tähänkin suuntaan. Ja itse asiassa pitääkin muuten reenata tämä pätkä itse, niin tähän RPR:ään tehty, niin pystyy kyllä. ajan vastakarvaan sen pätkän. niin, maali teleportilla ja sieltä ympäri. Että jos joku kisaosallistuja miettii, että miten tätä voi reenata, niin siinä on viime hetken vinkki teille. Ja mä en ota sitten mitään vastuuta, jos joku mutka on. Tai maisema on erilainen. maisema eri tai jotain, mutta siinä on vinkki. Kyllä. Mutta äärimmäisen hieno mun mielestä tämä, että assua alkuu. Tulee vaihtuvuutta. Ja sitten vielä, kun tämä Ohensaari tosiaan on näin hieno pätkä, niin mikäs siinä? Loistava aloitus ja saadaan hieno aloitus halli. Kyllä, ja tuo on kuitenkin ihan niin kuin ajettavaa assutietä, että ei ole mitään kaasupohjassa rajoitinta vasten pyörittelyä, että siinä mielessä se on ihan onnistunut asfalttipätkä ja no ykköspätkä oli hieman nopeampi, mutta siellä on tietysti niitä risteyksiä sitä rikkomassa, sitä rytmiä niin, joten niin, ja se uusi osuus yhtä lailla, että siellä kyllä. on risteyksiä ja tälleen, niin ja sitten onhan siinäkin oma haasteensa, että useampaan otteeseen mennään niin kuin pinnalta toiselle, soralta assulle ja assulta soralle, niin harvoin semmoistakaan tekijää ole yhtä kertaa enempää pätkän aikana. Kyllä. Niin. Siinä on katsojille semmoinen pro-tip, että kannattaa mennä ehkä siihen, mistä mennään soralta asfaltille. Ne voi olla usein yllättävän liukkaita paikkoja, kun sinne kerääntyy sitä moskaa. Mutta nythän on ollut hirveän kuiva kevät sitten loppujen lopuksi. Ja ainakin viime viikonloppuna, mitä itse olin Kouvolassa OK-autorallia seuraamassa, niin pöly on aika paha paikotellen, että en tiedä mikä on Varsinais-Suomessa tilanne, mutta varmasti tässä lauantain osalta, mihin kohta seuraavaksi mennään, niin päästään myös siihen tarttumaan sitten kiinni, että voi olla jotain pientä ongelmaa sen suhteen. Joo, ja mitä tuossa äkkiä sääntöjenkin lukasin, niin tässä on semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta, kun 12 rengasta on käytettäväksi viikonlopun aikana, niin 2 rengasta on pakko käyttää ainoastaan perjantaina. Eli 10 rengasta jää väkisin lauantaille, ja se voi mahdollistaa jotain semmoista, kun on tuommoista assupintaa ja tälleen, niin no, kunnes joku oikeasti joku rengasasiantuntija lynkkää tämän teoriahan täysin, kun joskus näitä on spekuloitu aikaisemmin, kun Turussa on laajettu assulla, että onko se parempi lähteä vähän käytetymmällä renkaalla assulle, kun se sorarenkaan nappula on jo niin korkea, niin se kyllä. ikään kuin kaatuu se rengas niin paljon, mutta tästä nyt on vähän
mun mielestä edelleen vähän spekulaatiossa oleva asia, että siitä ei ole vieläkään tullut semmoista ehkä yhtä totuutta, mutta ottaen huomioon, mitkä lämpötilat tulee, niin helkkarin koville löytyy renkaat. Kyllä, aivan ehdottomasti. Että vaikka lähtisi K6-sellakin, K8 on mun mielestä ihan menetetty mahdollisuus. Siinä sulaa renkaat ihan täysin, mutta kutosekin on tosi kovilla, varsinkin tuossa Ohensaaressa, kun on tuommoista, se on niinku teknistä, mutta kun Suomessa nyt ei ole samanlaista assutietä missään kuin jossain Keski-Euroopassa, että se on semmoista just autonlevystä. Niin, kyllä. Se on semmoista, että siitä mahtuu kaksi autoa vierekkäin, niin sen ansiosta siinä pystyy menemään tosi vauhikkaasti mutkasta toiseen. Se rengas joutuu kovalle rasitukselle, kun se ei ole vielä edes optimirengaskaan siihen, niin se yhteydessä lämpötilaan, niin jännä nähdä, miten tuo rengastrategia menee, että onko siellä jollakin kaksi vähän kuluneempaa vai miten sitä lähtee porukka miettimään vai uhrataanko ihan oikeasti 4 rengasta siihen perjantaille ja 8 koitetaan pärjätä lauantai. Niin, kyllä. Kenties ehkä tulee jotain eri ratkaisuja ja mitä alustamuutoksiahan sä et saa tehdä. Eli varsinaisia säännössä erikseen mainittu, että asfalttiajoon tarkoitettua alustaa ei saa käyttää. Kyllä. Ja muistaakseni huoltoaikakin taitaa sen konkreettisesti ehkäistä, että siinä ei kyllä mitään tolppia vaihtamaan. Siinä on ihan hyvä aloitus varmasti perjantaille ja kannattaa olla ehdottomasti perjantaina etenkin ruutujen ääressä. Ja miksei nyt ehdottomasti penkallakin, jos sattuu sillä suunnalla liikkumaan. Hieno mahdollisuus päästä katsomaan asfalttirallia. Ja sitten lähdetään lauantaihin. Lauantaina tosiaan 6 erikoiskoetta tuttuja edellisvuosilta. 2 pätkää aloittaa lauantain. Ensin suni vähän vajaa 19 kilsaa ja sitten lavamäki 11,5 kilometriä. Ja ensimmäinen näistähän oli pari vuotta sitten melkoinen raatteen tie, että sinnehän jäi aika paljonkin autoja ulosajojen ja erinäisten muiden ongelmien takia. Rytkönen taisi kaataa ja mitähän muuta useampi kaato oli pätkä aikana. Myöhemmin lähteneiden inkaareja, kun katteli, niin viimeksi oli ainakin sitä ongelmaa, että tahtoi olla pikkusen liukasta lähtöpääautoilla, ja ehkä vähän ennustelen samaa kuitenkin. Joo, ja kuten tuonne chattiin kirjoitetaan, että ei ole paljon sadetta ollut ja lämmintä on nytten, niin ihan sama, vaikkei kauheasti jos irtosarakaan, niin varmasti tulee jonkin sortin pölyongelma, jonkin sortin liukkausongelma ensimmäisille autoille, ja tuuliennusteesta en nyt tiedä äkkiseltä, että toivottavasti edes vähän tuulee, koska siinä herkästi käy niin, että rupeaa pölyhaittaa olemaan. Tässä on ehkä onni se, että näitä pätkiä, tai sanotaan, että jos perjantai-iltana oltaisiin ajettu sorapätkiä, niin se pölyhaitta olisi todennäköisesti ollut ilmeisempi, koska iltaisin pöly jää usein seisomaan hyvin pitkässä aikaa. Kaikki muistaa viime vuonna Itärallin, mitä siellä tapahtui, mutta viime viikonlopulta, mitä itse pystyy sanomaan, niin jonkun verran se riippuu vähän kohdasta, että missä se jää sitten seisomaan, mutta kyllä se jonkun verran pölisee tällä hetkellä nuo tiet, ja sadetta ei ole tosiaan luvassa. Ehkä, näyttikö Ilmatieteen laitos vai Foreca, että olisi 24% todennäköisyys lauantaille ja 0,1 milliä, että se ei ihan hirveästi auta tuossa touhussa. Joo, just YR-noa katon tässä, niin puoli pilvistä 25 astetta parhaimmillaan ja ainoastaan 3 metriä sekunnissa lauantaille. Joo. Tuulta luvattu, niin no toivotaan, että vähän paranisi tuo ennuste, mutta pahoin pelkää, että pölyhaittaa tulee. Ja sitten taas se kääntyy taas niiden laariin, jotka olisi todennäköisemmin valittanut siitä, että on liukasta. Niin, kyllä. Minkälaisia erikoiskokeita tänään aamun kaksi ensimmäistä pätkää asiantuntijan mielestä on? Joo, hyvä, kun asiantuntija ehti just katsoa edes noita
mä meinaan hukkasin sen kovaa levy, missä mun olisi ollut nuo pätkät. Mulla oli ajatus katsoa nuo valmiiksi, kun mä huomasin tuossa muutama päivä sitten, että tässä on paljon tuttua osuutta. Niin nyt tosi varauksellinen kommentti tähän väliin, mutta tosi nopeeta. Mä en sitä aika kovaa pohjasta tietä nuo molemmat pätkät. Ja semmoista ihan ajettavaa. Ja mutta täytyy nyt perehtyä vähän tarkemmin tähän, että kerrotaan nyt plot twistinä, että on studiohommissa tämän viikonlopun, niin senkin takia pitää kotiläksyjä tässä nyt tehdä ennen perjantaita ja lauantaita. Ja reittiin tutustuminen on yksi siitä. Mm. Mutta kuten Antti kirjoitti, niin siellä on semmoisia osuuksia, mitä olisi ehkä tuossa siis saukoojassa tullut, että saattaa mennä hetken aikaa täysin yhtäkkiä joku vinkkeli ottaa siellä, että voi tulla yllätyksiä siellä liikaa tuudittautumaan siihen, että tämmöistä tämä luonne on. Tietenkin kun nuotista ajetaan, ei pitäisi noin käydä. Mutta yleisesti ottaen varsin kovaa pohjasta, ei paljon korkeuseroja ja nopeavauhtista tietä. Ja kolmonen ja nelonen, jos sen väärin muista, niin ajetaan tismalleen samalla lailla kuin 2 vuotta sitten. Mm, kyllä. Kolmonen, sen inkaarin tuossa joku tovi sitten katselin läpi, että katsoin itse asiassa nelosenkin, mutta ehkä kolmonen on näistä se parempi erikoiskoe, että siinä on ehkä kuitenkin sitten pikkusen enemmän niitä kääntyilevempiä osuuksia ja semmoista niin kuin ajettavampaa, että nelonen on pikkusen selväpiirteisempi tuohon aamun toiseksi erikoiskokeeksi, mutta hyvä aloitus varmasti aamulle. Aamulle 20:10 aloitellaan kolmospätkä. No, ei nyt mitenkään ihan superaikaiseen, mutta ihan riittävän aikaiseen kuitenkin. Kuitenkin onhan näitä nähty, että aloitellaan joskus 11 jälkeenkin vasta, mutta siinä on varmasti hyvä aloitus. Ja iltapäivällä sitten 2 pätkää 2 kertaan. Pöylä ja sitten tuttuakin tutumpi saukonoja. Vähän eri muodosta saukonojaa kuitenkin, että kyllä. Verrattuna 2 vuoden takaisin. Ja vielä nopea tuohon Suni ja Lavamäkeen liittyen tuossa nopea EVRC:tä selasin, niin en muista enää olosuhteita. Kuivaa oli muistaakseni parisen vuotta sitten. Niin oli. Ainakin alkupäivästä. Taisi olla pientä sateenuhkaa myöhemmin silloin lauantaina, mutta tosi tosi tiukat erot ollut molemmilla pätkillä. Että Sunissa mennyt top 4 alle 2 sekunnin sisään, Lavamäessä top 4 1.4 sekunnin sisään, että tosi tosi tiukkaa ollut silloin, niin, ja nyt kun ajetaan samaan suuntaan ja tuttu reitti joillekin kuskeista, niin jos ei olosuhteessa tule isoa tepposta, niin varmasti ne erot tulee olemaan hyvin lähellä toisiaan. Mm. Mutta pöylä taisi olla sekin aika lailla samassa muodossa kuin 3 vuotta sitten, kyllä. Tästä on tämä hauska tarina, mikä muistaakseni silloin 3 vuotta sitten. Niin, se oli eka kisa, kun mä olin tekemässä noita haastatteluja, niin taisin muistaakseni kertoa tällä kyseisellä pätkällä siellä maalipäässä tarinan tästä 2018 vuoden kisasta, milloin olevina oli ajamassa kyseistä rallia, niin missä saukoojassa ajoin pihalle heti perjantai-iltana, niin nuotituksessa on käynyt semmoinen fipaa, kun tuossa puolessa välissä pätkä on tuo lenkki, lähdetään isolta tietä, semmoista mun mielestä yllättävän ajettavaa teknistä tietä, ja suhteellisen kovaa vauhtista muutama tarkka paikka, ja se palaa sille isolle tielle, sitten sitä isoa tietä loikotetaan aina maaliin asti, mutta 2018 ennen kilpailun jälkeen olevia päiviä, niin mä en tiennyt sitä lenkistä yhtään mitään. Eli nuotitusvaiheessa kävi semmoinen pikku fipa, että onneksi ei tätä tarvinnut kisavauhissa todistaa, niin tullaan sitä isoa tietä ihan pikkumatka, kunnes lähtee semmoista ladon päältä, lähtee tämä lenkki nyppy oikealle. Iso tie jatkaa suoraan, niin nuotituksessa on huomannut siinä ladon kupeessa, että siinä on risteysmerkki. Ei ollut ennakkomerkkiä eikä mitään, oli vaan se punaisella värjätty risteysmerkki. Meikä poika lasetti suoraan siitä. Ja kun se lenkki palaa sille isolle tielle, niin luonnollisesti mä näen maalimerkit sitten myöhemmin. Ja kun ei tajunnut, että tässä on
trippi voi heittää vähän siihen todelliseen määrään nähden, ja tarkistuskerta mennään sitten lapuun mukaan. Hmm. Eli virhe toistuu, eikä lähde katsomaan, että missä se risteysmerkki on, se vaan muistaakseni se oli joku notkelma alas, vasen, suhteellisen kovaa vauhtia, sitten oli vain joku vasenkuus yli, kun todellisuudessa lähti nypyltä heti oikealle, niin kyllä olisi vähän jännittänyt kisan vauhissa tulla siihen, kun siima olisi ollut edessä, jossa 140 vauhissa, ja 4 sekuntia aikaisemmin tulee siihen, niin no, kerrankin näen, että tuli hölmöiltyä ennen tätä kisasuoritusta, että joo, reitiltä poikkeaminen, hylsyhän sitä kai olisi pitänyt tulla, tai sakkoja kai siitä olisi tullut niin kuin nuotituksessa tuosta reitiltä poikkeamista, mutta se olisi ollut kyllä ihan mun vahinkoon kyllä se reitiltä poikkeaminen. Niin sitten kisan jälkeen rupesin katsoa Inkaarma, että nyt on kyllä oudon näköinen osuus, että kyllä mä olevina olin nuotittanut nämä kaikki pätkät, että mikä tämä on. Mä rupesin katsoa pöylä ja mä otan reittikartan, että ei helekkari, tähän tekee tämmöisen lenkiä. Että ei, hyvänä aikani. Rupesi naurattaa silloin 3 vuotta sitten, kun tutustuin sen hetken reittiin, ja se pöylä oli silloinkin samassa muodossa, kuten nyt tänäkin vuonna. Ai tämmöinen osuus tämä on. Nyt jopa muistan siitä vielä paremmin, minkälainen osuus. Se on yllättävän ajettava osuus, ja ei mene ihan kauheeseen kuntoonkaan siitä huolimatta. Et muutama paikka voi mennä vähän spooriin, mutta muutama yllättävä paikka siellä voi olla. Vähän niin kuin yhtäkkiä kääntyy. Ja muuten tykkää tuosta pätkästä myös. Loppu on äärimmäisen vauhikas. Tosi, tosi vauhikas. Ja sielläkin on muutama tarkka paikka. Mutta jos haluat ajaa hyvää vauhtia, niin luotto pitää olla kova sillä isolla tiellä. Kyllä. Sitten Sauko-oja tosiaan on ajettu aika monena vuonna. Ei välttämättä aina tuossa muodossa, mutta Sauko-oja on hyvin, hyvin tuttu Turun tuota SM-ralleista ja tuota, se saa nyt sitten päättää. Ensimmäisellä kertaa on 2 kilometriä pidempänä kuin sitten toisella ajokerralla. Tekeekö tämä jotain vaikutusta? Ei siinä oikeastaan muuta syytä varmaan, ainakin itse mutuille väittäisin, että se on hyvin tekninen se ensimmäinen 2 kilsaa. No, tässäkin taas sitten on valitettavia omia muisteluja, niin silloin 2018 tämä ajettiin tähän suuntaan myös, mutta se lähti paljon aikaisemmin. Ja nythän tämä pätkä lähtee semmoiselta peltoaukelta, ja tämä eka versio siis, niin tämä lähtee peltoaukelta, jossa mennään niin kuin metsään, ja heti kun tullaan metsään, niin tuo semmoinen 90 vasen. Ja tämä oli silloin 2018, siinä oli jotain actionia silloin. Sitten sen paikan jälkeen tuo semmoinen ahdas risteys vasen, missä paali ahdistaa hyvin, tyyli joka kerta ollut semmoinen paali siinä. Ja siitä eteenpäin on semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, 2 kilsaa, semmoista suhteellisen kapeeta, mutta aika kovaa vauhtista silti. Ja siellä on muutama semmoinen terävä mutka, ja siinä tullaan semmoinen nyppy 50 ja 90 oikein, tullaan peltoaukeelle. Niin siinä on muutama semmoinen mutka, muistaakseni Emil taisi 2021 osua siellä peltoaukeelle, jos en väärin muista. Että siellä oli joku paikka. Mutta sitten tosiaan siinä tämän vuoden ekassa versiossa, niin 2.4 on vanha vihavaisen paikka, oliko 2013 tämä tapaus, niin semmoinen lyhyt vasen ja kirraava oikee, niin ja sitten siinä meikäläinenkin ajoi pihalle, ja Hokkala kaatoi 2018 samaiseen paikkaan, niin no se on siihen, hyvä, asti loppuu se, siihen asti loppuu se teknisempi osuus, mutta sitten se toisen kertaa ajettava sauko ja lähtee heti sen jälkeen. Eli joo, mä veikkaan, että se on sen teknisen osuuden takia, että se ei mene huonoon kuntoon. Tai joku tämmöinen veikkaus mulla on. Ja ei siinä oikeastaan mun mielestä muuta ehkä vaikutusta ole. Vaikea sanoa. Tietenkin jos nuotituksessa nyt tulee joku ajatuskatkos, että lähtö on eri kohtaan, niin siinä, että semmoinen inhimillisen virheen mahdollisuus voi vaikka se vihaavaisen paikka olla, mutta taas toisaalta en mä ehkä usko siihenkään. Saako tässä tilanteessa, kun on tuota, vaikka pätkä ajetaan 2 kertaan ja on tuota 2 eri versiota, niin saako ne molemmat versiot tehdä 2 kertaan? Vai onko pelkästään 2 kertaa niin kuin koko roskalle?
Hyvä kysymys, koska just kun aloitit ton, niin mä tajusin, mitä sä olit kysymässä, äkkiä rupesin sääntöä selaamaan, niin säännössä ei ole mainintaa äkkiseltään lukien, mutta jos veikata pitää, niin ei saa. Joo. Eli tää katsotaan niin kuin yhdeksi pätkäksi, missä vaan eri kohdassa lähtö. Eli toisin sanoen, kun sä teet sen nuotin, sä teet sen niin sanottuna pitkänä versiona, sä tarkistat sen pitkänä versiona, ja sit sä vaan merkkaat siihen toisen version kohdalle, lähdön kohdalle sitten siihen nuottivihkoon, että tästä on lähtö. Kyllä. Mutta otetaan vielä sen verran varauksellisuutta, että ei ole vielä kilpailijaohjetta muistaakseni tullut. Ei onhan se pakko olla tullut. Mitä mä höpisin? Sehän tässä on kuin muutama päivä enää kisaakaan. Mäpä säkkiä kaivaa, jos mä täältä löydän. Mun veikkaus on, että vaan kahteen kertaan saa tehdä sen pätkä. Joo. Niin kuin jäi vaan miettimään, että minkä tyylinen systeemi tuollaisissa on. Mutta tuota, jos ei nyt selviä, niin kerrot vaikka sitten studiossa jossain vaiheessa viikonloppua, jos satut sen tiedon löytämään. Pari huoltotaukoa on tosiaan kolmosen, nelosen jälkeen. Sitten on ensimmäisten vetojen jälkeen toinen tauko ja viimeinen pätkä alkaa sitten 5:30 aikaa illalla. Eli ihan siinä 6 jälkeen, 6 pintaan on ensimmäiset sitten rallin maalissa. Sanotaan nyt vielä tähän väliin, että tällä kertaa meikäläisellä jää tämä Turun SM-ralli välistä. Välistä on pikkusen turhan pitkä matka ehkä täältä Susirajalta lähteä sinne, mutta koitetaan seurata sitten live-streamin puolelta ja tehdä hyvät muistiinpanot jälkispekulointilähetystä varten, että tehdään siellä sitten tuota tarkkaakin tarkempaa analyysiä kilpailun tapahtumista. Joo, ja no nyt en äkkiseltä silti löydä vastausta tuon äskeiseen keskusteluun, mutta pari huomiota noihin perjantain pätkiin, niin täällä lukee, että ennakkotutustumisen aikana erikoiskokeilla on valmiina, paikoilla on kaikki tiekirjaan merkityt merkit merkittynä, joko tilapäisillä tai oikeilla merkeillä, eli se jättää sen mahdollisuuden, että jos ei betoniharkko on sillä hetkellä paikalla, niin se on maalattu. Kyllä. Joskin täällä lukee, että erikoiskokeiden 1 ja 2 ennakkotutustuminen rajattu kello 14-18. Niin. Se taas antaa mahdollisuuden, että se voikin olla. Ne harkot. EK on niin sanotusti ajo valmiina, niin sitten nuotitus tehdään sen perusteella. Tuo totta, mitä tuo Tumeisen tuonne kirjoittaa, että äkkiseltä mä en löydä täältä mainintaa, että tätä on rajoitettu edes millään pätkellä kahteen kertaan. Mikä on kyllä vähän noloa, koska mulla on sellainen muistikuva, että ainakin aikaisemmin tämä on kyllä saanut, siis niin kuin lähinnä noloa, että miksi mä en tiedä tätä asiaa, koska mulla on sellainen käsitys ollut, että SMS on aikaisemmin saanut vaan kahteen kertaan tunturia lukuun ottamaan. En tiedä, onko tämä nyt muutettu tai jotain, mutta no. Reittiin tutustuminen on välillä 8-18 ja siinä pitää vielä ne perjantain pätkät nuotittaa, niin en tiedä käytännön tasolla voiko tota saukoojaa edes nuotittaa useammin kuin kahteen kertaan ja silloin se kannattaa nuotittaa ehdottomasti siinä pitkässä muodossa. Niin, kyllä. On tuo sen verran hajallaan tuo reitti kuitenkin. Niin mä veikkaan, että sen takia sitä ei ole ehkä tonne merkattukaan. Mene ja tiedä. Mutta tämä on pakko selvittää, mua jää vaivaa tämä ikuiseksi ajaksi. Onko mukaan muuttunut, että enää ei ole rajoitettu nuotituskertoja? Kyllä. Joo, siinä varmaan reitti pureskeltuna. Tuota, jos nyt jotain suosituksia antaa, niin perjantaille se kakkospätkä ehdottomasti kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja sitten lauantai-aamulle kolmospätkä. Ja sitten se onkin valinta, että meneekö vitoselle vai meneekö kutoselle. Ja tuota, varmasti mielenkiintoinen ralli on myös reitin osalta tulossa ja tuota, jännittävää nähdä, mitä oikein tapahtuu. Mutta tuota, joo, lähdetään pitemmittä puhetta tuttuun tapaan käsittelemään
Sitten tuota... sanoa jotain? Ei tarvitse sanoa mitään, jos et halua. Luokittain lähdetään käsittelemään ja tuttuun tapaan otetaan 5-4-3-2-1 systeemillä luokat käsittelyyn. Ja ensimmäisenä meillä on SM5-luokka täällä. Ja tuota, tähän laitoin tämmöisen, että Pekka Keskikorsu lähtee suosikkina ralliin. Pystyykö Lähdeniemi haastamaan? No, ennakkoasetelmathan on sellaiset, että Pekka Keskikorsu lähtee luokan suurimpana suosikkina kesäkauden avaukseen. Ja tuota, mielenkiintoista on nyt sitten nähdä, minkälainen on kyyti kesäkelillä. Talvellahan mies meni ihan miljoonaa noilla laitteilla ja oli talven nopein kuljettaja tässä luokassa ihan selkeästi. Ja tuota, Lähdeniemi kävi viime viikon loppuna ajamassa sitten Kouvolassa testikisan myötä. Varmaan ihan semmoiset hyvät askelmerkit haastamaan Pekkaa. 22 vuonna ajoi luokan kakkoseksi Mitsulla. Silloin Ville Hautamäki otti voiton ja ei joku 40 sekuntia muistaakseni Villestä tuolloin, mutta jännä nähdä, minkälainen on tuota asetelma näiden kahden herran kesken, kun lähdetään tähän kesäkauden avaukseen. Joo, ei sinänsä paljon lisättävää, koska silloin talven mittaan tuli joissakin yhteyksissä mainittua, että Pekka antaa kalustolla nopeilla osuuksilla tasoitusta, koska auto ei kipitä läheskään niin hyvin kuin Mitsu. Mutta niissäkin kisoissa tuntuu, että niin se vaan pärjäs niilläkin pätkillä, missä oli tosi tosi vauhikkaita suoria ja pitkiä kaasupohjassa ajettavia osuuksia, niin silloin se pitää antaa Pekalle edelleen se ennakkosuosikin asema. Hienoa, että Arttu pääsee takaisin ajaa, siinä oli ainakin se yhden kisan tauko, kun siinä oli talvella, ainakin Tuurissa ei ollut ajamassa. Niin toivottavasti saadaan hyvät kapinat heidän kahden kesken ja myös toivottavaa, että Miikka Vuokilla pääsisi siihen kärjen tuntumaan. Kun vähän on tahtonut olla, vaikka draamaakin on ollut talvikauden aikana, niin kyllä, silti on tahtonut vauhdin puolesta olla selkeät askelmerkit, miten tässä luokassa tulee kilpailu menemään. Joo, ei tässä semmoisia hirveitä yllätyksiä ole tapahtunut. Et selkeästi on tuota, Keskikorsu ja Lähdeniemi kaksi nopeinta, ja sitten Vuokila on Naksun perässä. No jännä on nyt sitten nähdä, mitä tekee Rasmus Tuominen. Kisalta vauhti on kuitenkin parantunut, ja jospa nyt tässä parin kuukauden tauon aikana ne tekniikka-ongelmatkin olisi saatu taltutettua, että ei olisi niitäkään sitten enää, että talvikaudella meni jonkun verran aikaa ja sijoituksia niihin ongelmiin. Ja tuota, nostetaan nyt sitten vielä toinen S2000-auto tähän luokkaan, eli upea Opel Corsa tulee viivalle, kun Mikko Lehti starttaa kesäkauden avaukseen. Mielenkiintoista nähdä, mihin Mikko pystyy. Mikkohan ajeli tuossa muutama vuosi takaperin SM-sarjaa ja jonkin verran nyt on ollut vähän hiljaisempaa. Ja tuota, niin mielenkiintoista nähdä, että mihin se vauhti vertautuu näihin muihin SM-kuljettajiin verrattuna. Joo, taisi olla jonkinlainenkin ajotauko nyt Mikolla. Olisiko 22 joo vuonna ajanut edellisen kerran? Joo, se vetomiehessä viime vuonna. Joo. Ja yhdessä kisassa sen lisäksi, mutta silti toivottavasti auto kestää maalin, koska mä haluan nähdä joka ikisen sekunnin kyllä live-lähetyksen kautta. Ja varmasti yleisökin haluaa paikan päällä nähdä. Siis S2-tonnisessa itsessään jo tosi hienot äänet, mutta tuossa Opeli S2-tonnisessa, niin ne on kyllä niin ihanat ne äänet. Kyllä. Ja muistutan kuitenkin, että kyseessä on ainutlaatuinen auto. Niin, montako noita nyt on tehty? Ei. Neljä kappaletta niin, mitä tällä maailmassa vai mitä? Että... Niin, ja montako niistä alkuperäisistä silloin aikanaan paloo, että niistä paloo niin pari tyyliä, ja yksi oli testikori, ja sitten yhdestä tuli tuo, millä Lehti nyt ajaa. Että kyllä. Niitä ei tosiaan ole. Taitaa olla maailman ainut auto, jos nyt ihan oikein muistelen. Niin, tuota, maailman ainut Opel Corsa S2000.
Ja tuota, mä en oikein uskalla lupailla mitään. Jotenkin mä muistelisin, että kuitenkin lehti on parhaimmillaan pystynyt ihan ok-aikoihin, että siihen varmasti tuohon Vuokila Tuominen akselille voidaan lupailla, jos laitteet vaan pelittää. Joo, se on tosi vaikea sanoa, koska silloin aikaisemmilla kerroilla, kun hän ajoi SM-luokassa, niin jos olisin aika varma, niin oli pelkästään SM1-luokassa se auto mahdollista olla. Silloin ei vielä ollut tätä SM5-luokan systeemiä, niin kuin S2-tonnisen osalta. Eli... En tiedä, 22 keväällä jotenkin muistelisin, että silloin on ehkä voinut jopa olla. Joo, mutta EVRC väittää, että osallistunut silloin SM1-luokkaan. Joo, no sitten se voi olla. Siitä päättelisi, että silloin vielä tätä niin sanottua kaatoluokkaa ollut. Joo. Että kaikki loput nelivedot tuohon yhteen SM5-luokkaan. Niin silloin tietenkään ei pystynyt pärjäämään, mutta nyt kun on vähän samantyyppistä kalustoa, niin jätetään semmoinen pieni yllätyksen mahdollisuus sinne. Kyllä. Ja tuota, tähän nyt laitoin tuota Viron sarjan puolelta, kannattaa pistää mieleen takavuosina ihan MM-sarjaakin Citroenin VRC-autolla kiertänyt Urmo Aava, eli on tunnettu myös Viron rallin järjestäjä puolelta, niin on nyt sitten ajamassa Turussa tuota, näille vanhemmille nelivedoille on myös tuota Viron mestaruussarjassa oma luokka, mutta mitä tuloksia kattelin, niin taisi olla parhaimmillaan yleiskilpailussa kuudentena ja edellä oli vain R5, että voi ehkä jopa olla, että on näitä SM5-luokan autoja pikkusen tehokkaampia laitteita, ne Viron, onko se nyt sitten EMV 5, 6, mikähän se olikaan se numero. Niitä oli niin monta, että ei niitä muista, mutta tuota voi olla, että kulkee kovempaa. Mutta ihan mielenkiintoinen varmasti seurata, että mitä vauhtia nämä kulkee. Nämähän on tosiaan sekoitettu pitkin noita luokkia, nämä Viron sarjan kuljettajat. Vähän se auton teho ja niiden kuskin ranteiden mukaan sitten jännä nähdä, että mihin esim. Aava tulee yltämään. Joo, tämä EMV5-luokka on sinänsä aika härskin kuulla niin kuin sääntöjä katsoa, että nelivetoset aina 3500 kuutiosenttiin, niin siinä alkaa olla moottorilla jo tilavuutta, mutta en tiedä minkälainen motti tuosta Urmo-autosta löytyy. Mutta tulokseen, mitä tuossa kattelin vaikka viime vuodenkin puolelta, niin Saarenmaassa ajanut ihan yllättävänkin hyvää vauhtia. Niin, no, katsotaan. Varmasti vaan nautiskelemassa. Niin, kyllä. Sehän se on tärkeintä ja hakemassa niitä fiiliksiä. En tiedä, onko tällä kertaa Kalev tuota suklaajätti sponsorina, niin kuin aikanaan oli Sitika ratissa ja mitä niitä muita oli aikanaan, kun Urmo tuota MM-sarjaa ajeli. Harmiksi tässä rallissa ei ajeta tuota lautaperää tuolta. No joo, siitä se enempää. Siinä oli SM5 ja tuota, mielenkiintoista nähdä. Kyllähän tähänkin luokkaan kaivattaisiin niitä autoja lisää, mutta fakta nyt on vaan se, että tämä luokka tulee kuolemaan ennemmin tai myöhemmin. Joo, ei kyllä. Valitettavasti ei ole paljon vastaan väitettävää, ellei ihme käy, että... Autoja tulee kisalta vähemmän, mutta se on hyvä, että saatiin niin kuin edes tähän loppuhetkelle vielä suhteellisen hyvä kapinet. Että raamahan tässä riittänyt aina. Kyllä, otetaan niin kuin positiivisuus tästä irti, mutta useamman vuoden tähtäimellä en itsekään usko, että näitä enää paljon joutuu näkymään ainakaan SM-kilpailussa. Kyllä, se SM-vitosesta. Sitten siirrytään SM4-luokkaan. Jatkaako Ville Vatanen voittoputkea? Mitä tekee Lauri Halonen? On tämän dian otsikko. Ja tuota, Ville Vatanen on talven jäljiltä täyden pistepotin kanssa. Voitti talven jokaisen osakilpailun, mutta jatkuuko voittoputki enää länsirannikolla? Nimittäin tuota,
Lauri Halonen päivitti kalustonsa Toyota Aurikseen, ajoi Fiestalla tosiaan talvella ja auto on kilpailukykyinen. Ja nämä kaksi edellä mainittua herraa olivat viime viikonloppuna Kouvolassa ajamassa testikilpailua ja Halonen voitti Vatasen 4 sekunnilla, joten olisiko tässä semmoista pientä yllätystä jopa povailtavissa? Ehdottomasti. Ehdottomasti on povaattavissa, koska Lauri osoitti hyvää vauhtia jo talvikaudella ja mun mielestä antoi pikkusen autolla tasoitusta, mutta silti ajoi tosi hyviä aikoja ajoittain. Ja tämän testikisan perusteella, tietenkään en tiedä, en niin tarkkaan seurannut, oliko Villellä mitään, mutta ei, lopputulos. Siis aika tasaisia aikoja, ihan niin kuin se oli 3 pätkän jälkeen, se ero oli 4 sekuntia ja Vatanen taisi saada nelosella 0,6 kiinni ja sitten se ero oli 4 sekuntia myös maalissa, että tosi tasaiseen kaverit ajeli. En toki tiedä, miten oliko Laurille mahdollisesti tuttuja teitä varmasti osittain, mutta en mä nyt usko sitten kuitenkaan nuottikisaa kyseessä ja tuon tyylisiä teitä on täällä Pohjois-Karjalassakin, niin en mä usko, että se Vataselle minkäänlainen semmoinen niin kuin haitta oli, että ajettiin tuolla Kouvolassa, mutta mielenkiintoinen nosto. Olin ehkä hieman yllättynyt jopa, että se asetelma kääntyi tuolla tavalla viime viikonloppuna. Ja on tosi jännä nyt nähdä, että mihin Lauri vauhti riittää. Kyllä, ja sitten taas, jos vähän pidemmälle katsoo, aika reippaalla tahdilla tullut alkukaudesta tähän todella kilpailulliseen luokkaan sisään nuoressa iässä ja kaikki huomioiden. Tuommoinen testikisa alla. No, ei todellakaan Laurille mikään moite, koska hän on osoittanut ikäiseksi, että tosi, tosi kypsä ja semmoinen jalat maassa oleva kaveri. Mutta se on tietyllä tavalla silti jännä nähdä, että tuommoisen testikilpailun jälkeen, kun voitat SM-luokan johtajaa, niin innostuuko liikaa, koska kuitenkin niin. Siinä on aina se häilyvä riski olemassa, mutta taas jos malttaa ja pystyy silti jatkaa tota vauhtia, niin se olisi äärimmäisen kova suoritus. Kyllä. On todella mielenkiintoista nähdä nyt sitten, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Tosiaan Vatanen talvikauden jäljiltä varmasti lähtee semmoisella suhteellisen painettomassa tilassa kuitenkin ajamaan, että sinänsä ei ole mitään niin kuin paineita sen oman menestymisen suhteen, että pakko ei ole joka kilpailua voittaa, mutta varmasti voittoa totta kai lähtee hakemaan, joten mielenkiintoista nähdä, mihin tulee taistelu kehittymään. Ja ei nyt unoheta myöskään Henri Sääskilahtea. Talvella oli vauhtia, talvella oli kyllä myöskin ongelmia, oli ulosajoa ja tekniikkamurheita. Ja, no, tuurissa taisteli sitten voitosta melkein loppuun saakka, mutta siinä on varmaan ne kolme semmoista isointa nimeä, ketkä lähtee taistelemaan tuosta luokan voitosta tulevan viikonlopun kilpailussa. Joo, en itsekään tämmöistä ehdottomia niin kuin voittajasuosikkien kannalta lisäystä kyllä keksi tähän listaan. Mutta on tämä aina yllättänyt tämä luokka. Kyllä. Ja joskus siellä kärjessäkin voi sattua ja tapahtua, niin sitten sieltä tulee niitä yllätyksiä esiin ja en pitäisi yhtään ihmeenä, että nytkin niin kävisi. Ja kuten tuohon dia-esitykseen olet laittanut, niin siellä on silti, vaikka voisi sanoa, että on tämmöinen kuuma kärki, niin todella mielenkiintoista nähdä siellä takana Holopainen, Hirvonen, ketä näitä muita nyt sieltä tulee, että pitää kuitenkin muistaa, että siellä on paljon semmoisia kuskeja, jotka on vasta aloitellut lajia. Niin, ja kyllä. Se kehitys voi olla todella nopeeta. Se kehitys voi tulla niin kuin yhtäkkiä. Joku ei tykkää lumesta yhtään, mennään soralle ja yhtäkkiä mennäänkin ihan maisemaan. Tai vastavuoroisesti joku tykkääkin olla enemmän lumeilla kuin soralla. Niin, kyllä. Niin. Jättäisin pienen yllätyksen mahdollisuuden kaikilta osin tähän luokkaan. Ja se on positiivinen asia. Kyllä, aivan ehdottomasti. Sanotaan, että on
niin kuin polttavan kuuma kärki ja sen jälkeen on sitten niin kuin se kuuma ryhmä siinä takana, sanotaan sieltä 4-10, mitkä voi niin kuin kisasta riippuen vaihella ihan selkeästi. Ja sen jälkeen tulee sitten se muu massa tässä luokassa oli tällä kertaa reilu 20 kuljettajaa. Sanotaan, että esimerkiksi Hakalehto oli viime viikonloppuna myös ajamassa. En nyt katsonut, että oliko jotain ongelmia, mutta jäi 1,5 minuuttia noista Vatasesta ja Halosesta Kouvolassa. Joten mielenkiintoista nähdä, että mihin kehittyykö vauhti viime viikonlopulta. Suvi Jyrkiäinen aloittaa SM-kautensa. Mielenkiintoista nähdä, mihin vauhti riittää. Todella paljon on semmoisia mielenkiintoisia ja seurattavia kuljettajia tässäkin luokassa. Että oikeasti. Tämä on siitä hauska luokka. Tai hauska, nyt on ehkä väärä sana. Tai no voisin sanoa niinkin, että hauska. Tämä on hyvällä tavalla nuori Suomi-luokka. Että tässä on jokaiselle jotakin. On se kärkitaistelu, missä mennään sitten aivan niin kuin törkysen lujaa. Voi sanoa esiin ihan suoraan, että minusta ei olisi millään tavalla, vaikka mä saisin reenata 3000 kilsaa, niin mä en ajaisi lähimainkaan samaa vauhtia kuin nuo, mitkä tuolla kärjessä ajaa. Ne menee tautiseluja ja ne kun jatkaa kehittämistä ja siirtyy seuraaviin autoihin, kuten historiakin on osoittanut, niin vakioluokan kärkikuski tulee pärjäämään ylemmissäkin luokissa. Kyllä. Niin siellä on se äärimmäinen taso ja se toimii vauhtimittarina seuraavalle tasolle. Sitten tosiaan se seuraava taso, siellä on se väli seuraava kasti, joka tulee niin kuin mähisee keskenään. Ihan kuka tahansa noista voi murtautua sinne. Nimenomaan. Sinne kärkeen yksittäisen kilpailun hyvällä suorittamisella. Ja kyllä. Ja siellä on semmoinen, siellä voi olla 5-10 kuskia. Kyllä. Ja aikaero voi olla sen 15 sekuntia. Kyllä. Ja sitten ne, jotka on siellä vähän niin kuin alemmilla sijoilla, heilläkin omat taistelunsa. Että tämä on niin, niin laaja luokka, että ei ole semmoistakaan, että joku dominoi. Ehkä niin kuin kärjestetysti sanottuna SM5-luokka. Se on vähän semmoinen, että siellä on niin kuin se kärki kautta yksi kuski. Sitten tulee se seuraava kaste ja sitten tulee loput. Ja siinä on niin kuin hirveät erot niiden välillä. Kyllä. Kun autoja ei ole paljon. Tässä taas niin kuin autoja on törkyisen paljon ja jokaisella on jotakin. Niin se on hieno juttu tässä luokassa ja sitten se antaa motivaatiota osallistua kilpailuihin ja sitä kautta, kun ihminen osallistuu, kuski osallistuu kilpailuihin ja ajaa niitä, saa kokemusta, kehittyy siinä samalla, niin kyllä se, myös se siitä. Jokaisella varmasti menee eteenpäin kuin tommonen tausta, missä ajaa. Tässä on varmasti monelle nuorelle myös perjantai-ilta on hieno assupätki ajellaan vaikkakin soraa pyörällä, mutta ajetaan kuitenkin, niin saa niistäkin hieman kokemusta, että minkälaista se on ajaa kestopäällysteellä. Ja hienoja elementtejä on niin kuin nuorille tähän. Ja muistetaan nyt, että tämän luokan sisällä on sitten nuorten kup, vai oliko nuorten SM-nimikkeillä. Ja siellä on esimerkiksi just Esko Kytömäki, viime vuoden nuorten Suomen mestari. Onko vauhti parantunut talvesta kesää kohti just Holopaiset. Nämä kaikki on niin kuin vielä sen ikäisiä, että voivat ajaa siinä luokassa. Niin on mielenkiintoista nähdä, mihin tämä luokka tulee tulevana viikonloppuna menemään. Voisin heittää semmoisen pienen veikkauksen, että sanotaan, että 4-10, niin ne on 1,5 minuutin sisällä rallin päätetty. Kyllä, mä to hyväksyn täysin. Mutta siinä tehtikö me voittajaveikkaukset muuten aina luokan jälkeen, vai tehtikö me tämä vasta lopussa? Ihan lopussa tehdään vasta. Okay. Säästetään jännitystä. Se tuurin jälkeen tuossa kyllä jännitystä, että osuuko tämä edes vahingossa. Tämä on kohta parempi, että mä tulostan tuon entry-listin, mä vien tuohon mun darts-taulun ja mä heitän tuosta oikeasta etäisyydestä se, mihin tikkaus on. Se on sun todennäköisemmin se voittajaveikkaus sen. Niin. Joo. Siinä SM4-luokka tosiaan Virossa ei ole tämän kaltaisia niin kuin vakio
luokkaa, eikä oikeastaan missään muuallakaan ole samaan tyylistä, niin tuota, sieltä ei verrokkeja tähän luokkaan tule, mutta seuraavaan luokkaan tulee nimittäin SM3-luokka. Kauppinen suosikkina kesäkauden avaukseen, haaste tulee Viron mestaruussarjan puolelta, on tämä otsikko. Ja tuota, Tuukka Kauppinen, alkukauden nopein kuljettaja tässä luokassa, komeetaksikin voi jopa sanoa, mutta tuota, pari keskeytystä, yksi hylky ja yksi ulosajo verotti vähän pistesaldoa, mutta varmasti on Tuukallakin nälkää kesäkauden avaukseen ja lähtee luokan ennakkosuosikkina siihen. Tuota, minkälaisena näet Kauppisen tilanteen tähän kesäkauteen lähettäessä? No tietenkin tässä kesäkisoja odotellessa tuli tämä julkistus, että Rautio Motorsport kiinnitti kautta jonkin sortin yhteistyö tuli nyt. Kyllä, erinomainen nosto. Että mun mielestä niin kuin jatkaa sitä kehityssuuntaa, mitä ehkä olisi niin kuin voinutkin odottaa. Että kuten on aikaisemminkin todennut, mä tykkään tuosta Tuukan ja hänen taustajoukkojen tavasta, miten tätä ajatusta on tehty, että ei ole kiire ylöspäin, vaan ajetaan niitä kilsoja, ajetaan niitä halvempia kilsoja, reenataan niissä kotiteillä niin paljon kuin mahdollista, että saadaan sitä rutiinia. Ajetaan ja paljon ralleja. Tosi paljon ralleja. Virheitä jo on tullut, mutta yrkkäkin on kyllä vähintäänkin kohtalainen, niin sitten sitä joskus vaan väkisin on tultava. Alkukausi tosiaan pisteiden puolesta ollut pettymys, mutta vauhin puolesta aina ollut nopein. Niin, kyllä. Joka kisassa, niin ehdottomasti ennakkosuosikki. En mä tiedä, tekeekö tämä Rautio-juttu tässä nyt sinänsä niin kuin kilpailua nähden mitään muutosta. Epäilen, että ei suurta. Niin, varmasti jotain tukea tulee. Sekä niin kuin ihan konkreettista niin kuin tämmöistä huoltoon liittyvää ja tällaista tukea varmasti tulee siitä ja se voi tietyltä osin näkyä. Mutta ehkä ajaamisen ja tämmöisen en mä usko siihen, koska anyway, olisi ollut ennakkosuosikki ilman tätä Rautio-juttuakin. Kyllä. Haaste tulee nimenomaan Viron mestaruussarjan puolelta, eli jättäisin tuon kysymysmerkin pois. Mä voisin sanoa jopa, että se ei ole välttämättä edes haaste, vaan se on niin kuin sanotaan, se on toisinpäin se asetelma. Se on Tuukalle haaste. Niin, kyllä. Lähinnäkin, että nyt on äärimmäinen mittari Tuukalle. Ja siis sanotaan nyt samaan hengenvetoon, ei todellakaan vähätellä Leevi Lassilaa ja Joni Korhosta. Ovat hyviä kuskeja ja siellä on Leevikin käynyt taas noissa leireissä ja testeissä ja tälleen varmasti vauhtia löytyy ja on osoittanut aiemmissakin kilpailussa, että sieltä kenties jopa voitosta ajetaan, mutta kyllä. Siitä huolimatta ehdottomasti yksi suurimpia, ellei jopa se suuri ennakkosuosikki tässä luokassa on Jasper Vaher. Kyllä. Jasper Vaher, niin 17-vuotias, tai just 17 vuotta täyttänyt virolaskuski ja muistanko oikein, oliko Lönkka jossakin somevideossa sanonut, että sai 12-vuotiaana Viron autourheiluliitolta R2, että pääsi reenaamaan ja kyllä. Pääsi ajaa etuoltohommia tälle. On, että muistaakseni jo 2020 kesällä ajeli esim. Viron niissä ralleissa nollaa ja niin kuin tosi varhaisessa vaiheessa on niin kuin ruvettu uraa tekemään ja on ajanut RPR, mainitaan sekin nyt tähän väliin. Ja tuota, pidetään Viron kovimpana lupauksena aivan niin kuin selkeästi. En mä tiedä, voiko olla jopa vertailu ehkä muuan Hyundai-tallin kuljettaja Oit Tänäkkiin. Varmasti tietynlaista sellaista. Toki Tänäkki hän tuli vähän late bloomerina tuohon touhuun mukaan, mutta niin kuin Tai silleen, miten siihen aikaan oli vielä ehkä vähän tapanakin tulla. Että kyllä. Silloin ollut vielä Kallehan tämä vähän niin kuin aloittanut, että tullaan alaikäisenä. Kyllä. Niin kuin jo alemman luokan kilpailuihin, kansainvälisessä kilpailussa. Että tietyllä tavalla Oitti tuli niin kuin sen hetken trendin mukaisesti. Myöhässä joo, tai myöhempänä kautta myöhässä, mutta siihen aikaan se oli enemmän silleen. Kyllä. Mutta tuota,
Tässäkin on kyllä minun mielestä suhteellisen järkevästi tätä uraa rakennettu. Nyt on useampi kausi alla jo etuvetosella, on ajettu EM-sarjaa, vauhtia löytyy ihan, niin kuin, oliko viime vuonna Liepajassa EM-rallissa, niin luokan kärkipaikalla, kunnes auto hylättiin alipainon takia ja niin kuin työntää aivan jumalatonta vauhtia. On tosi mielenkiintoista nyt sitten nähdä ensimmäinen kisa Suomessa. Mä kädet ristissä rukoilen, että ajaispa useamminkin, koska kyllähän tuommoista kaveria niin kuin ehdottomasti tarvitaan tämmöiseen sarjan kilpailuun. Kilpailu kovenee. Hirmu vaikea on kuitenkaan lähteä arvioimaan, että kumpi näistä nyt sitten Kauppinen vai Vaher. Sanoisin, että Vaher ehkä pieni ennakkosuosikki ja voi vaikka ollakin, että menee aivan maisemaan, mutta sitten se kertoo vaan siitä, että töitä on tehtävä entistä enemmän. Niin, tämä on kyllä tosiaan äärimmäisen mielenkiintoista nähdä ja tuohon Jasperin vauhtiin liittyen 2023 Liepajassa ennen tätä punnitushylkäystä oli kaikkia sen hetken Toyotan junnuprojektin kuskeja nopeampi. Mm. Ja katsoo, missä he nyt ovat, paljonko ne on ajaneet ja missä ne nyt on. Ja tuolla kokemuksella Liepajassa ajoi heitä nopeammin. Sitten kun ottaa huomioon vielä tämän vuoden niin kuin alkukauden kilpailut. Unkari ei ole mun käsittääkseni koskaan ajanut aikaisemmin siellä. No se oli soraa kisa nyt, että se oli vähän niin kuin aika monellekin uusi. Kyllä, mutta ei tainnut olla aikaisemmin ylipäätään siellä seudullakaan ajanut. Niin kuin eihän se Latvia kauempana olekaan edes ajanut. Niin. Niin rengasrikosta huolimatta tuli luokan kolmanneksi ja ero oli aika lähellä jo silloinkin tota kärkipäätä. Että veikkaan todella, todella rajua yrkkää. Mutta mikä taas puhuu Tuukan puolesta on se, että tosiaan tuttuja teitä. Ja sitten tämä perjantain konsepti on hänelle tuttu. Hän varmasti tietää, että mikä se suurin piirtein se yrkkä pitää olla niillä pätkillä. Niin varmasti jonkin sortin kotikenttäetu on Tuukalla. Mm. Että se tasoittaa tätä asetelmaa. Mutta äärimmäisen mielenkiintoista nähdä, miten Kyllä. Tässä tulee käydä. Sanoisin jopa, että Viron sarjan mielenkiintoisin nimi, ketä täällä nyt on ajamassa aivan ehdottomasti, ainakin omasta mielestä, että siinä kannattaa painaa nimi mieleen kaverilla, että voi olla melko raju kyyti tiedossa. No, Lassila ja Korhosta tosiaan sivuuttiinkin, Lassila tosiaan kärkipaikalla talven jälkeen. Vauhti ei ole riittänyt vastaamaan Kauppiseen oikein millään tasolla. Niin kun, ei vaan, on vaan sen yhden naksun perässä. Sitten tulee Lassilan kantapäillä, tulee sitten Korhonen ja sen jälkeen tulee se loppuporukka, Dahlqvist. En tiedä, miten sopiiko soraa paremmin kuin lumi. Alkukaudellahan oli aika hukassa, tuurissa oli vähän parempaa. Mitä tekee Pohjaharju? Sitten nämä ulkomaalaiset, Martens, Lettä oli ajamassa nyt viime viikonloppuna Kouvolassa, ja sitten tämä toinen, tämä Trentin, että heillä se vauhti on hieman hiljempaa, mutta he sitten taas hyötyy siitä, kun edessä kohelletaan, niin he nousee sitten sijoituksissa ylöspäin. Mielenkiintoinen luokka, tosi mielenkiintoinen luokka on nyt niin kuin tälle viikonloppua tähän SM3:n kautta Rally 4 luokkaa rakennettu. Tämä on samalla hyvää niin kuin kotiläksyjen tekemistä viikonloppua varten. Täällä chatissa nostetaan Kevin Lempu. Ajanut aika hyvääkin vauhtia OTP-rallissa. Ei ole Vaherille hävinnyt kuin vähän alle sekka per kilometri. Että siellä voi tulla semmoinen hyvä miksi tuohon podiumin kolmannen sijan kieppeille kenties. Kyllä, jopa, että mä vähän ennustelen, että tähän tulee semmoinen useampi hyvä taistelupari kautta taisteluryhmä, missä tulee taistelua niistä sijoituksista. Joo, ja Kevinkin on 18-vuotias, niin tämä menee vähän samaan kategoriaan kuin äsken puhuttiin SM4-luokasta, että nuoria kuskeja ja tälleen, niin
se voi yhtäkkiä muuttua. Kyllä. Se taso. Hirveä harppaus voi tulla kevään aikana siihen tekemiseen tosiaan, jos tykkää enemmän sorasta kuin lumesta tai päinvastoin. Niin... Tämä on hieno konsepti, että on tämmöinen muuttuva tekijä. Tulee vähän niin kuin naapurimaasta tullaan näyttämään, että miten siellä osataan homma. Niin hieno juttu sen puolesta. Ja antaa mielenkiintoa varmasti jokaiselle tätä seurata. Kyllä. Siinä oikeastaan... Mutta siinä se oikeastaan varmaan se kärkiluokka tulee olemaan, mutta nämä virolaiset varmasti tekee semmoisen hyvän efektin siihen, että tulee niitä taistelupareja ja taistelurykelmiä siihen. Oliko Skalmi nyt ajamassa? Oli. No niin, hyvä. Siihenkin, siitäkin saadaan yksi kaveri siihen kärkinippuun tuohon isoon kärkiryhmään. Ja paljon oli, suhteellisen paljon oli SM3 ilmoittautunut nyt muutenkin porukkaa ajamaan, niin varmasti saadaan läpi pakaan joskin Kalmi ajoi tuolla Imatrallissa tuon testikilpailu, kuten Korhosen Joni, niin ero oli aika mellevä, lähemmäs minuutti. Joo. Että, no, en ole tarkkaan seurannut, oliko jotain ongelmia tai muuta vastaavaa, mutta aika raju aikaero testikilpailussa. Että ei olla ainakaan siellä Korhosen vauhissa kenties. Kyllä. Ehkä se oli talven osalta kuitenkin tietyllä tapaa nähtävissäkin. Niin, no, toisaalta talvi kyllä pisteiden valossahan meni hirmu hyvin, että jännä on nähdä, että mihin Niin, Riihimäkirallissa toinen ja niin, Riihimäkirallissa toinen ja Tuurissa kolmas, että niin. Pisteiden puolesta tosiaan hyvinhän tuo kaus meni. Kyllä. Joo, tosiaan kiitos chattiin kommenteista M. Karin nimi. Tosiaan Virosta on nyt muutamakin kova junnu tulossa. Siinä mainitaan just Vaher, Lempu ja sitten Planken vielä kolmantena. Eli kohta päästään näkemään vielä yksi semmoinen suhteellisen kova juniori, joten mielenkiintoinen asetelma tulee varmasti tähänkin luokkaan ja melkein jopa sanoi sitten mun viikonlopun, niin kuin mulle se viikonlopun mielenkiintoisin nähdä tämä Kauppinen vastaan Vaher vauhti, että mitä vauhtia kaverit työntää. Sitten lähdetään SM2-luokkaan. Jatkuuko Hokkala voittoputki? Pystyykö Kallio haastamaan? Viivalla on tosiaan harmi homma, vaan 4 kuljettajaa on nyt viivalla SM2-luokassa. Toni Herranen alkukaudella oli ongelmia, yksi ulosajo, sitten Tuurissa loppu leikki keske heti perjantain jälkeen. Alkukaudella säväyttänyt Joa Iivari vaihto luokkaa, joten ei ole nyt täällä SM2-luokassa mukana. Joten eihän meillä tässä oikeastaan ole kuin yksi ennakkosuosikki, eli Henri Hokkala, joka vei talvikauden puhtaalla pelillä, mikä on sitten Hokkalan vauhti. Ja Jesse Kalliolla oli talvikaudella hyvää vauhtia, mutta oli myös ongelmia, joten on varmasti tietynlainen sisuuntuminen ja lähtee taistelemaan sitten voitosta, mutta kyllä tätä vähän ehkä Hokkalalle ennustellaan. No, mun mielestä eihän Kallio niin kuin vauhti itsessään Riihimäkeen lukuun ottamatta ollut hyvä. Sekin on kyllä totta. Tunturissa, oliko se nyt Kaihuassa vai missä tapahtui tämä spinnaus, ja aina siitä Tuurin maaliin asti oli voiman kanssa jotain ongelmaa, että ei tahtonut kaikkia hevosvoimia löytyä, ja siellä on nyt jo Tuuriin mennessä melkein kaikki vaihdettu, ja Tuurin jälkeen on turpa vaihdettu. Joo. Eli en tiedä, onko, pitäisi ehkä Jesseltä kysyä, että onko hän käynyt jo testiä ajamassa, että onko sieltä nyt se voimaa löytynyt takas, mutta kyllä Jesse oli aika varma siitäkin myös, että ei vaan auto kule. Että jotain siellä tunturissa tapahtui siinä Kaihuavaaran spinnauksessa. Hyvin todennäköistähän se on, että kun
turbo kuumana hohkaten tuutispinnat, niin se kun saa nopeasti kylmää, niin se ei sielläkään hyvää tee sille. Ei, ja nyt kun siellä on paljon vaihdettu osia ja viimeisimpänä turbo, niin toivottavasti auto toimii ja päästäisiin lähemmäs sitä Riihimäen asetelmaa. Kyllä. Mä veikkaan, että nyt ollaan lähempänä sitä asetelmaa. Ei poista sitä, että Hokkola ennakkosuosikki. Kyllä. Mutta Jesse on lähellä, se on mun veikkaus. Se on ihan hyvä veikkaus ja toivotaan, että näin olisi, koska kyllähän tämä luokka tarvitsee sen kuuman kärkikamppailun. Muistetaan esimerkiksi vaikka 2022 ja 2023 vuosilta huimat taistelut tuota luokan voitosta, joten tuota ehdottomasti sitä kaivataan. Tosiaan Herranen ei ole nyt ajamassa, sillä oli varusmiespalveluskin talvella alkanut ja se tietysti vähän sekoittaa ja varmasti ymmärrettävästi, kun talvelta pisteitä ei ole oikeastaan juuri yhtään, niin ei ole varmasti järkeä myöskään sitten lähteä ajamaan, että säästää vähän sitä budjettiakin. Ja tuota, sanotaan, että vaikka määrällisesti on kuljettajia kyllä vähän, mutta laatu on ihan kohtalainen. Kolmantena kuskinnan luokassa on Peter Borodin. Tuurissa säväytti kyllä aika ennakkoluulottomalla vedolla. Kaveri oli talven aikana parantunut kyytiä ihan huomattavasti ja asettaa varmasti myös eräänlaisen vauhtimittarin. Mä en tiedä, onko Tuurissa kuin Turussa, niin korkeita hyppyjä, että pystyisikö hyppimään samalla tavalla kuin sillä tuurin viimeisellä pätkällä, mutta tuota... Sanotaan niin, että hän löytää sen hypyn niin. Jos siellä semmoista on, mutta veikkaan, että Turun seudulla noita hyppyjä ei kauheammin ole. Joo, ei. Mutta on kyllä, on nopea kyllä Brodiniin liittyen, niin ollut ehkä yksi ellei jopa suurin yllätys tähän mennessä kautta. Mm. Miettii, minkälaista se vauhti oli siellä Jämsä F-kupissa. Kyllä. Siis se oli vähän, se oli kyllä melkein luvalla sanoen hakemista se ajo, mutta se... Puolessa tosta kuukaudessa. Miten se ajo on kehittynyt niin kuin siihen tuuriin asti, niin hattua ylös kyllä en olisi ikinä uskonut. Kyllä. Ja jännä tosiaan nähdä, että mitä se vauhti tulee olemaan tuossa soralla. Äärimmäisen mielenkiintoista nähdä. Kyllä, ja tuota, miesen tosiaan tuli Suomen kamaralla viime vuonna tunnetuksi Hyacinther ja Secto oli ensimmäiset kisat Suomessa, ja sieltähän nyt kaikki muistaa Halttulan maalipäästä, kun Fiesta meni nurin niskoin, mutta tuota, tosi vaikea on kyllä nyt lähteä ennustamaan, että mitä se vauhti tulee olemaan. Oletettavasti Borodinilla on kuitenkin pikkusen enemmän kokemusta soralla ajettavista kisoista versus se lumi. Niin kyllä mä voisin vähän olettaa, että vauhti voi olla ihan hyvää. Sitten se mua toki voi mietityttää vähän, että miten sitten se perjantai-ilta, mitä on vauhti perjantaina, että tuleeko silloin eroa. Jännä no, nähdä. Mutta onhan se sentään Kroatiassa ajanut. No niin, kyllä. Että on siellä nyt jonkinlaista kokemusta. Tietenkään vauhti nyt ei ollut mitenkään huikaisevaa siellä. No oli siellä nyt lauantaina ihan ok aika ja ennen ulosajoa. Mutta joo, tosi vaikea sanoa. Viime vuonna Hyacintherista aloitti, milloin vasta niin kuin ensimmäisen kerran hoksattiin, että aiko tuossa tällainen kuski. Ja ymmärrettävästi vauhti silloin ei ollut vielä kovinkaan hyvää, mutta kyllä mä tahdon uskoa, että kehitys jatkaa kehittymistä siinä. Ja ei varmasti niin kuin Kallio ja Hokkalan vauhtiin tule, mutta kyllä varmasti voi jopa podiumista taistella, vaikkakin kohta käsitellä näitä vierailevia tähtiä vielä tarkemmin, niin ainahan siellä jotakin tapahtuu, niin loppupelissä Brodini voi yllättää ja olla siellä kolmantena taas kerran. Kyllä. Ja neljäntenä kuskina tässä luokassa niin kuin SM-pisteistä ilmoittaa, SM-luokkaa ilmoittautuneena on takavuosina Junnu ja MM-sarjaa kiertänyt britti Tom Williams. Nyt pari viimeistä vuotta ajanut tuota Amerikan maalla tuota Rally 2 Fiestalla kilpaa, mutta mielenkiintoista on nyt sitten nähdä, mitä tekee Tom Williams. Jos nyt en aivan väärin muista, niin olikohan tämä se kaveri, mikä oli vetänyt Päijällä hakkulaa pihalla joskus aikana? On. Niin. Eikö sitä ollut silloin
silloin kun helkkarin moni meni. Niin, eli tuota... Tuolla R2 meni silloin. Kyllä. Eli tuota, ei me pidetä tätä sitten oikein minä, jos se on Päijällä hakkuulla mennyt pihalle. Ei vaan tuota... Silloin se oli hyväksyttävä. Niin, no joo. Tuota, jännä nähdä, mikä on Williamsin vauhti. Tosi vaikea on nyt mitä vertailukohtaa ottaa, kun tosiaan on Amerikassa pari viime vuotta ajanut. Aikana Junnu sarjan 7 taisi olla lopputuloksissa, eli ei kärkivauhtia. Amerikassa ei voittanut mestaruutta, oliko 4. ja 5. kahdella kaudella, joten sanoisin, että varmaan menee semmoiseen opetteluasteikolle. On varmaan Borodinin alapuolella. Uskoisin jo, että ei riitäisi Borodinia vastaan. Mm. Ei tuo vauhti, jossa väyttänyt mitään noita tuloksia, katoa edes niin kuin jenkkisarjassa. Niin, kyllä. Mutta sitten nämä vierailevat tähdet, nämä on sitten asia ihan erikseen, että Enok, jonka olet tuohon maininnut, niin Auksnessa on ajanut Jürgenssonia nopeammin. Kyllä, muistetaan viime vuonna SM3-luokasta, esim. Itärallissa oli ajamassa silloin kyllä. Luokan kakkonen Valkosen Nikon jälkeen. Kyllä, ja nyt tosiaan 4. kilpailu ralli kolmosella, eli siellä on vaihdettu 2-vetosesta 4-vetoseen. Ja ensimmäiset kisat osoittaa, että silleen alueella ollaan, niin veikkaisin vauhdin olevan kohdillaan. Ja sitten toisena nostona tämä Joosep Nökene, jos mä tuossa oikein tämän lausua, niin sielläkin on siellä ensimmäinen kilpailu nyt nelikolla. Joo. Ajanut aikaisemmin 2-vetosella, ei aiempien tulosten perusteella mikään ehkä Enokin tasoinen. Ehkä pikkusen häntä hitaampi, mutta nuori ikä ja kaikki, niin jätetään pieni yllätyksen mahdollisesti. Väittäisin, että tehottomasti menee Williams edellä. Joo, kyllä mä sanoisin, että tohon tulee ihan hyvä nippu varmasti tohon niin kuin Hokkala-Kallio-akselin jälkeen, jopa siihen ihan tuntumaan, tekee Kallion tuntumaan, niin voi tulla just Enok Nögene Borodin ja sitten loput, että mielenkiintoista nähdä, mitä on Enokin vauhti. Enokhan viime vuonna säväytti ihan vauhdillaan, oli ihan mukava vauhti. Jännä olisi toki nyt tänä vuonna esim. Nähdä, että mihin reittäisi tuolla SM3-luokassa, mutta on nyt vaihtanut luokkaa ylöspäin, joten on hirmu mielenkiintoista nähdä, että mitä vauhtia Enokki nyt sitten nelikolla ajaa. On kuitenkin aloittanut ihan suhteellisen pirteästi, joten tuota, mielenkiinnolla nähdään. Mutta tuota, joo, pikkusen vähän vähyyttähän tässä on. Ei ole Ville Ruokanenkaan nyt viivalla, eikä ole tosiaan Herranen tai Iivarikaan, niin siinä on heti 3 nimeä vähemmän tähän luokkaan, joten vähän semmoista väen vähyyttä on. Autojahan Suomessa on kyllä käsittääkseni enemmän kuin nuo 4, mutta tuota... On. Hei, en oikein tiedä, mistä sinne nyt saataisiin sitten lisää niitä kuljettajia. Mitä tekee esim. Christian Nieminen ajo tuossa välissä yhden kisan R5:llä. Onko suunnitelmia palata vielä Rally 2 pariin? Niin, kyllä mä tahdon uskoa jonkin sortin niin kuin evoluutioteoriaan, että sieltä tulee aina alemman luokan kärkikuskeja seuraavaan luokkaan, ja sit siinä mukana ehkä yksi, ei ehkä niin kärkiluokassa oleva kuski, mutta kuitenkin, että sieltä aina tulee semmoinen 2-4 kuskia. Niin, kyllä. Yhdestä 4 kuskia aina niin kuin alemmasta luokasta seuraavaan. Niin. En mä vielä kuoppaa tätä SM2, tai ainakin mä haluaisin niin toivoa, koska mun mielestä tää on äärimmäisen fiksu luokka. Kyllä. Jos sä meet suoraan ralli nelosesta ralli kakkoseen, niin siinä ei ole vaan järkeä. Se on aika kova hyppy. Sanotaan, että siinä on ne 2 puolta. Jos joku sanoo, että tossa sulla ralli kakkonen tai RFM ja meet syöttää, niin kukaanhan ei siihen sano, että no ei. Niin, ei, totta kun mä haen kokemusta ensin.
Niin, että sitten niin kuin se järkevämpi puoli on se, että sä ajat niitä halvempia kilometrejä ralli kolmosella ja sä opit sen lainalaisuuden nelivetosesta. Kyllä. Se on kuitenkin ihan eri hintaluokan auto verrattuna ralli kakkoseen, jopa vanhempiin RFM-moihin. Niin, kyllä mä haluaisin toivoa, että tähän luokkaan tulisi niitä nuoria kuskeja. Ja tietenkin myös, että yhtä lailla S4:sta sieltä siirtyy ensiksi S3:een ajan ralli 4:sta. Yhtä lailla sielläkään ei hätiköitäs. Että se tuli sille luontaisesti. Ja sitten siihen mukaan muutama semmoinen harrasta, joka tulee nautiskelemaan, ja muutama sitten semmoinen, joka ajaa semmoista keskikastivauhtia, niin sitä kautta me saadaan sitä laajuutta siihen luokkaan, mutta se on sentään positiivista, että tässä on äärimmäisen hyvä kärkitaso, kyllä, vaikka on luokkana suppea. Kyllä. Sanotaan ehkä, että ehkä se normimäärä on tässä ollut tuplaten nyt viime aikoina tässä luokassa toi niin kuin automäärä, eli tämä nyt on jonkinlainen poikkeus. Puuttuaan sieltä muun muassa Tuurissa ihan hyvää kyytiä ajanut Tristan Charpentier. Oli nyt ajelemassa ulkomailla, oliko Portugalissahan se oli ajamassa nyt tuossa. Joo, mutta sehän oli ihan muistaakseni tiedotettu asia, että seuraava kisa on Lahdessa. Se saatiin mun mielestä jopa Tuurin alla. Joo. Että sinänsä siinä ei nyt mitään yllätystä ollut, että ei ole täällä Turussa ajamassa. Kyllä. No nähtäväksi jää, minkälainen taistelu tähän luokkaan saadaan. Toivotaan ja uskotaan, että tähän luokkaan saadaan hyvä taistelu ja teetään se pieni yllätyksen mahdollisuus esimerkiksi Kalliolle ja Enokille kohti kärkitaistelua. Sitten meillä on SM-luokkien puolelta yksi jäljellä, eli SM1-luokka, vaikka tässä kuvissa on kaksi muuta autoa, mutta Korhonen vastaa asumaan osa 2 ja sitten on, että Joa Iivari tekee debyytin pääluokassa. Eli Roope Korhosen ja Teemu Asumaan ensimmäinen kaksintaistelu Tuurissa päättyi Korhosen voittoon varsin näytöstyyli. Ei Asumalla ollut oikein palaan palaa ja olihan siinä teknistä ongelmaa ja hylkäystä ja ties mitä, mutta Asumalla on varmasti näyttöhaluja taistella Korhosta vastaan luokan voitosta. Asumaa kävi tuossa pari viikkoa sitten Imataralla vähän nolla-autohommissa ja varmasti sai sitä kautta tuntumaan myöskin sorapintaa ja vaikka keli olikin varsin viileä, niin varmasti jotakin hyötyä kohti Turun SM. Ehdottomasti, mutta onhan tuo rutiiniero tällä hetkellä aika merkittäväkin heidän kesken. Että kyllä. Teemun kanssa tuossa vähän aikaa sitten juttelinkin lyhkäisesti, niin kertoi, että ajaa vielä lyhkäisen testin kautta, kyydittää siinä vähän porukkaa, mutta käytännössä ajoi sen testituntuma siinä nolla-autokeikassa. Joo. Sitten pikkukyydityksen kautta testit siitä viimeiset ajot ennen Turun kisaa, mutta sitten kun vertaa Roopeen, Roope on ajanut nytten 3 vai 4 ulkomaan kisaa tässä välissä. Kyllä. Ja niin kuin jos katsoo Roopen kehityskaarta, joskin Portugali oli haastava kilpailu, pop-up taisi vaivata koko viikonlopun ajan, ei antanut todellista osviittaa hänen vauhista, mutta kaikista näistä ongelmista huolimatta mä väittäisin, että Roope on ehdoton ennakkosuosikki, jota tukee vielä tämä olosuhdeasetelma, jos siinä tosiaan on niin, että lauantaina ei tuule kauheammin, Roope lähtee ensimmäisenä. Teemulle oli niin numero 6 merkattu. Se kertaantuu ihan älyttömästi siinä tapauksessa Teemulle, jos se tuuli ei taho levittää sitä pölyä. Että joo, Roope voi kärsiä joillakin pätkillä sitä aurauksesta, jos se pöly ei jää leijailemaan, mutta taas vastavuoroisesti, jos se jää leijailemaan. Ja se rupeaa niin kuin kertyä auto autolta, kuten tosiaan siellä Itärallissa nähtiin. Se oli kolmannella autolla ihan mahdottomuus jo se homma. Toki silloin ei tullut sitten niin kuin ei yhtään. Ei. Nyt on sentään edes jonkinlaista tuulta edes luvattu. Mutta silti väittäisin, että Roopella on näiden kahden asian puolesta tästä parivaljakosta ja mun mielestä yleisestikin ottaen tästä luokasta ennakkosuosikin asema ja aika selväkin sellainen. Auto on osoitettu nyt eri kilpailussa hyväksi, sillä on voitettu
Muistaakseni Assullakin on voitettu Italiassa, on voitettu Lumella ja voitettu Soralla. Kyllä. Ja sitten samaan aikaan Hyundain autot on osoittautunut, no Penkula ei ole nyt viimeisin asiakasauto minun käsityksen mukaan, eli hyvällä lykyllä siellä ei ole ihan näitä viimeisimpiä speksejä, mitkä nyt osoittautunut, ei tehoa ja näitä löytyä. Kyllä, talven mutta jälkeen oli saanut päivityksiä kuitenkin. Niin, ja se vähän, no en tiedä mitä päivityksiä on tullut, mutta niin, kun katsoo, että miten nuo päivitykset on toiminut MM:ssä, niin mä toivon, että on tullut niitä hyviä päivityksiä. Jotenkin mä uskoisin tähän jälkimmäiseen, että niitä hyviä päivityksiä on siinä ilmaantunut. Toivottavasti. Niin siinä on hyvä nähdä sitten, Penkku on mun mielestä aloittanut fiksusti kauden. Ja hän lähtee toisena reitille. Niin kyllä. Jos tässä tulee tämä pahimmillaan tämä pölyefekti, mitä mä tätä mietin, niin Penkku voi yllättää sitä kautta ja ajaa just niin kuin podiumille helpostikin. Kyllä. Mutta sitten taas, jos tosiaan se niin kuin vähän aukeentuu niille takana oleville ja siellä tulee sitä tien putsautumisefektiä, niin sitten mä veikkaan, Penkulle tulee vähän vaikeampi kilpailu. Mm. Mihin asti se sitten riittää? Silti voi taistella siitä huolimatta podiumista, mutta jääkö jonnekin sijalle 4 tai jotain, niin no, ei kyllä, ei paljon 4:ttä sijaa kyllä heikommaksi pitäisi jäädä. Ei. On se kärki pikkusen kapeampi kuitenkin viime vuosiin verrattuna, että on, silti ajaa podiumista tuli nyt miten vaan. Kyllä. Mutta povataan siis Korhoselle ennakkosuosikin asemaa, ja sitten se on superyllätys, tai yllätys, jos Asumaa pystyy tappelemaan Korhosta vastaan oikein kunnolla. Ja hyvähän se oli, että pystyisi taistelemaan. Sitten taas toisaalta nopeasti kääntyy siihen, että onko se kyse Asumaan hyvyydestä vai Korhosen heikommasta päivästä. Mutta Niin, tuli siis jos ei pöly isommin haittaa Teemua joo, niin pitäisi olla putsaantunut tie jonkun verrankin Teemulle, ja sitä kautta pitäisi olla mahdollisuus hyökätä. Mutta nämä nyt on vaan valitettavasti semmoisia spekuloitavia asioita, että nämä näkee vasta viikonloppuna, miten tässä käy. Kyllä. Ja Niklas ajoi tosi hyvä kilpailu Tuurissa. Kyllä, koko talve yksi positiivisimmista yllättäjistä. Kyllä, mutta Tuurissa mentiin vielä, mun muistaakseni Tuurissa mentiin vielä taas yksi askel eteenpäin. Kyllä. Oliko ensimmäinen kilpailu RS:llä? Oli. Joo, ja vauhti meni saman tien yhden stepin ylöspäin, niin veikkaisin, että Niklas, jos saa ehjän kilpailun, taisi muistaakseni ajaa pari vuotta sitten, kun Turussa ajoi, niin pihalle Saukonojassa, jos en väärin muista, mutta on ajanut täällä kuitenkin ja jossakin määrin on kokemusta tästä rallista, niin jännä nähdä, mihin Niklaksen vauhti riittää. Hauska sattuma, tai en tiedä sattuma, mutta hauska fakta, että kauden 4. SM-rallia, 4. eri kartturi kyydissä, eli nyt viereen istahtaa esimerkiksi Mikko Heikkilän vierestä tuttu Samu Vaaleri. Kyllä, ja siinä nyt on mun käsityksen mukaan vain aina ollut se ongelma, että ei ole vaan saatu ketään pitkäaikaista kartturia siihen, eli kyse ei ole mistään niin kuin henkilökemia-asioista, tai että siellä on Rautiaisen Timppa ollut, joka heti sanoi, että hän ei istu tässä yhtään enempää kilpailua, että hän täytyy saada joku, joka istuu pidemmän aikaa. Tuomisen Tomi, sama juttu. Oliko sitten Linnaketo, oliko se kolmas? En mä muista enää. Mutta sitten tosiaan Vaaleri, ja Vaalerihan nyt varmasti on semmoinen, ei kun Temon oli Riihimässä, anteeksi. Kyllä. Niin. Toivottavasti siellä pojilla kemiat natsaa ja Vaalerilla sen verran vielä kalenterissakin vapaata, että voisi istua loppukauden Niklaksen kyvissä, koska ei tuo ainakaan hyväksi ole. Ei. Että koko ajan vaihtuu kartturi. Että vähän niin kuin joutuu koko ajan kertoa, että no mulla on tämmöinen nuotti ja tuun tekemään nuottia tälleen, että sitten kun siinä olisi kolmaskin kisa menossa sillä samalla parilla, niin ei tarvitsisi ainakaan niitä ihan ensimmäisiä keskusteluja käydä koko ajan uudestaan, että mikä sun nuottiskaala on, niin kaikkea tällaista. Ja
chattiin tuli tosiaan viesti, että onko varmistettu, että Penkun autossa on päivitykset, niin heidän julkaisemassa tiedotteessa näin sanottiin, että on päivityksiä asennettu. Eihän sillä kerrottu, että mitään, mutta jotain päivityksiä on talven jälkeen autoa asennettu ja auto on tutustuttu myös paremmin, joten näillä askelmerkeillä. Suurimman mediahuomion ehkä kuitenkin vei sitten vastikään 19 vuotta täyttänyt Joa Iivari, joka alkukaudella kilpaili tosiaan SM2-luokassa Renaulti Rally 3 autolla ja oli ihan hyvää kyytiä. Kyytiä kyllä etenkin tunturi oli semmoinen hauiksen näyttö, että täältähän tullaan ihan mukavaa kyytiä, mutta sitten tulikin ilmoitus, että Iivari vaihtaa pääluokka ja Skoda Fabian rattiin vanhemman R5 kyytiin, millä Heikki Kovalainen on aloitteli viime vuonna SM-ralli hommia, niin mitä ajatuksia Ville ja mitä odotuksia voidaan asettaa Joan suhteen? No se on kyllä äärimmäisen vaikea sanoa, että mitä odotuksia tässä voi asettaa, kun ei ole nähty vielä metriäkään Joan ajoa kilpailukilometressä. Mitä niitä lyhkäisiä klippejä näin somen kautta Yjälän tiellä olivat ajamassa, vai Yjälässä, en muista, joko itse Yjälän tiellä, mutta siellä seudulla ajoivat testejä tuossa tällä viikolla kautta viime viikonloppuna. Niin. Kyllähän se hyvin syötti tulemaan. En voi kiistää ollenkaan. Joo, oli ihan rohojan näköistä tekemistä. Et kyllä siinä niinku alueella oltiin, että ei tarvinnut mitään satoja kilometrejä, että pääsee niinku tyrkkäämään. Että se on positiivista. Se, että tuleeko tuo vauhti miten saman tien, tohdin ainakin epäillä, että tulee nuotista ihan tuommoisella yrkällä, tai jos tulee, niin siinä ainakin lipsahuksen mahdollisuus paljon korkeampi, että kyllä. Pitää myös malttaakin. Mutta ihan jos peilataan historiaa ja katsotaan, että minkälaista kuskia siellä viimeisimpänä yrittänyt kärjessä ajaa, tai kärkikastissa ajaa tuolla vanhemmalla Skodalla, muuan Huttusen Jari, niin en mä voi olla myöskään ajattelematta sitä, että kyllähän ihan sama minkälainen rattimies tuohon laitetaan, niin ajetaanko siinä niinkään enää tuloksesta, niin kuin jos oikeasti tavoitellaan sinne kärkipäähän. Eihän Hudellakaan meinannut välillä niin kuin just riittää kärkivauhtia, puhutaan kuitenkin tietyllä tavalla jo M-sarjatasolla rutiinoituneesta kuljettajasta. Kyllä, aivan ehdottomasti. Kyllä niin kuin kaliberi on tässä vaiheessa ainakin vielä kohtuu eri, jos vertaa Jari Huttusta ja sitten Joa Iivaria, niin kyllä mä nostasin Huttusen kaliberia, ellei kahta kovemmaksi. Niin, ja sitä kautta se menee just siihen, että se tulos voi olla semmoinen, että iso yleisö ehkä välttämättä tajua, että minkälaista vauhtia se Joa on tullut. Eli jos nyt katsotaan tätä porukkaa, ketä täällä on ajamassa, niin jos se on tosi vaikea sanoa, mikä on semmoinen hyvä vauhti. Mutta sanotaan nyt vaikka, että jos se on vaikka alle sekka per kilometri, niin se on äärimmäisen hyvä suoritus. Kyllä. Koska se kalusto antaa jo itsessään anteeksi. Se antaa melkein sen sekan per kilsa jo anteeksi itsessään. Ei se niin paljon anna. Onko se laskennallinen nyt joku 0,5? Tästä nyt on vähän eri koulukuntia. Joku sanoo, että se on 0,3. Joku sanoo, että tietyllä olosuhteella 0,5, 0,6 jopa. Hyvin vaikea sanoa, mutta siis hieno juttu, että ajetaan pääluokan autolla, entä pääluokan kuskeja liikaa on, mutta en mä voi myöskään olla ajattelematta sitä, että miksi noin kiire. Alkukaus äärimmäisen hyvää vauhtia, joo, tuurissa kävi valitettava asia, tekniikkavika, mutta tunturissa ajoin loppuun asti voitosta, kiistattomasti kuitenkin Suomen kenties kovinta tämän hetken ralli kolme luokan kuljettajaa vastaan. Kyllä, aivan ehdottomasti. Pääset noin lähelle. Ja hyvä mahdollisuus ajaa, niin kuin, no tietenkin kulta olisi vaatinut jo ison toiveen, että Hekalle olisi tapahtunut parikin epäonnistumista kisojen muodossa. Mutta suhteellisen varmaan hopeamitaali olisi tullut sieltä. Ja
sitten olisi ehkä sen jälkeen miettinyt, kenties, mutta, että nyt mentäisiin ylempään luokkaan. Niin, ja siis kun hauska faktahan on siinä, että viime vuoden lokakuussa Kokkola SM-rallissa niin Joo Iivari ajoi vielä ralli 4-autolla. Eli hänellä oli ensimmäinen nelivetokilpailu vasta Riihimäellä. Ja nyt on 3 kisaa plus sitten 1 kansallinen kisa taisi olla, kun parista joutui peruumaan, mutta 4 kisaa ja sitten hypätään R5 rattiin. Ja eihän siinä nyt ole yhtään mitään järkeä. Ihan niin kuin vähän semmoista mopolla moottoritielle meininkiä on nyt vähän havaittavissa tässä. Niin, ja pakkohan siihen samaan hengenveton sanoa, että tietyllä tavalla kaksi naamasta, että meikäläinen täällä on huutelemassa näitä asioita, kun mä oon vetänyt suoraan sprinttikisoihin Mitsulle, ei ole mitään kokemusta kaksivetoisesta ja siitä suoraan ajaa Skodalla. Mutta taas sinänsä esimerkkejä on mun mielestä verrannollinen. Mä en ole missään vaiheessa kuvitellut, että mä oon millään tavalla lupaava kuljettaja. Mä oon mennyt hakemaan kokemuksia, nautintoa. Joo, kenties jossain kohtaa ehkä kuvittelin, että no pystyy ajamaan jostakin pistesijosta ja pystyy välillä katsoa, että mihin pääsee tuommoista keskikastia vastaan. Mutta sitten kun taas puhutaan niin kuin Joan tasoista kuljettajasta, joka selkeästi niin kuin ajattelee, että mennään niin kuin ylöspäin, kehitytään kuskina ja tälleen. Tavoitteellista ajamista. Niin siihen taustaan nähden minunkin silmästä näyttää vähän hätiköimiseltä. Mutta samaa hengenveto on sanonut, että se on hieno juttu, että jos annetaan mahdollisuutta meitä ajaa pääluokan autolla, niin kuka tahansa kuski olisi sanonut siinä kohtaa, että no, jos joku sanoo, että meetkö ajaa RFM:llä tai Ralli 2:lla, niin kuka tahansa olisi todennäköisesti sanonut, että ilman muuta. No kyllä. Siellä on todennäköisesti hyvin vähässä määrin niitä kuljettajia, jotka sanoo, että no en tiedä, onko tämä niinku mun urakehityksen kannalta järkevää. Että kyllä sekin puoli pitää ymmärtää tässä, että tässä on niin kaksi puolta tässä keskustelussa on. Pohdinnassa. Että se on äärimmäisen hienoa, että ollaan ajamassa, mutta minun mielestä pikkusen liian aikaisin. Joo, mä oon samaa mieltä, mutta mä oon valmis pyörtämään kyllä mun mielipiteenkin sen suhteen. Sanonhan mä ennen kauden alkua, että Joo ei tule taistelemaan kärkisijoista, mutta mitä vielä. Oli talvikaudella hyvässä vauhdissa, mutta sanotaan, että ei ole oikeastaan mitään muuta kuin voitettavaa tässä tilanteessa lähinnä niin kuin Joala sen niin kuin tuloksen kannalta. Tai se, että mä en niin kuin näkisi välttämättä mitään, ainakaan tässä ekassa kisassa pettymyksenä, että ainoastaan semmoista yllätettävää ja positiivista yllätystä on mahdollista tehdä. Kyllä. Et sanotaan, että nyt kun tämmöinen päätös steppinä on tehty, niin vähintään tärkeintä on, että ne kaikki kiilosta ajetaan. Kyllä. Ja mielellään ilman mitään töksähyksiä ynnä muuta semmosia, että tiiän kokemuksesta, tuo steppi on aika kallis. Vaikka mennään niin kuin vanhakoppaseenkin Skodaan, niin se ei enää hirveästi eroa se hintalappu siinä niin kuin ylläpidon ja tämmöisen osalta noihin RS:iin ja Evoihin. Ja no, Jaris voi olla ehkä pikkusen kalliimpi ylläpitää tällä hetkellä noihin Skodiin verrattuna, mutta mun heikolla ymmärryksellä, mitä niin kuin Ralli 3 ja Ralli 2 välillä on, niin kyllä siinä ylläpidossa ja kaikessa tulee aikamoinenkin hintaero, plus sitten just jos käy jotain pientä valitettavaa tökkäsyä tai muuta vastaavaa, niin kyllä. Sen puolesta nyt on äärimmäisen tärkeää, että ne kaikki kilsat ajetaan nousujohtaisesti nostaa vauhtia. Mediahuomioista huolimatta ei lähetä liikaa ajattelemaan, että nyt rykästään mahdollisimman nopeata vauhtia. Siis totta kai pitää olla tavoitteita ja pyrkiä eteenpäin ja silleen, mutta pitää myös osata pitää se järki päässä. Joo, ei voi lähteä silleen, että nyt mä ajan tuonne ykköspätkälle pohjat, ja sitten se pyörii sitä varsinais-suomalaista peltoa pitkin ympäri se auto. Että todella mielenkiintoista on kyllä nähdä. Innolla odotan, että mitä tulee. Siltä voi tulla ihan mitä vaan oikeastaan. Tosi vaikea on kyllä ennustaakaan mitään. Mutta kyllä, ja sitten niin kuin tismalleen sama kommentti kuin sulta, jos
joo, kautta hänen taustan, joku katsoo tätä striimiä, niin jos todistatte minun kautta meidät vääräksi, niin se on vaan teidän voitto. Mm. Sitä varten täällä spekuloidaan, että välillä ollaan väärässäkin. Kyllä. Tosiaan kartturina Teemu Sillanpää, alkukauden oli Jaakko Jäntti kyydissä. Sillanpäähän on muistaakseni istunut Iivaren kyydissä aiemminkin. Eli siinä mielessä tuttu kaveri hyppää kyytiin, joten kartturin vaihdos ja auton vaihdos, hyvin mielenkiintoinen asetelma on lähtiessä kyllä tähän kisaan. Muita, ketä luokassa ajaa, niin löytyy tosiaan Anssi Rytkönen on mukana tuttuun tapaan. Sitten Tommi Jylhä, Mikko Eskelinen, nähdäänkö siellä vauhdin kehittymistä esimerkiksi Jylhän osalta. Jylhästähän viime vuonna muistetaan, Itärallissa meni kohtuullisen syvälle yhdessä mutkassa auto. Ja sitten ulkomaalaisista oli mukana Ruotsi-sarjoissa ajanut Fredrik Graan. Ei ollut mitään ihmeellistä vauhtia esittänyt Ruotsi-sarjoissa, joten ei häneen kannata ladata isoja odotuksia, ainakaan omasta mielestä, mutta aina on mahdollisuus yllättää positiivisesti, mutta ihan mukavasti oli autoja SM1 kuitenkin ilmoittautunut, ja sitten tuolla Viron puolella oli SM1-luokkaan sopiva kalusto, eli Kaspar Kasari oli viime vuonna ajamassa Suomessakin, mitäs kisaa se oli ajamassa, ei nyt muista enää, katoinhan mä sen tuossa joku tovi sitten, mutta Mäntsälässä F-kuppia ja jäi Hallian Tuukan N5 Jariksesta 0,5 minuuttia, eli ei aseteta häneenkään mitään ihmeempiä odotuksia. No joo, mutta ei nyt todellakaan mikään kädetönkään. Jos voitat 1,2 sekunnilla Joonas Lindroosin, joskin hän ajoi Pemarilla, jos voitat 1,2 sekunnilla Lindroosin, niin kyllä mä näen, että se on ihan... Ei, jokainen ei pysty tohonkaan. Ei. Mutta joo, ei tule kyllä mitenkään korkeilla sijoituksilla ajamaan. Siihen en usko kyllä itsekään. Kyllä. Siinä varmaan ja... SM1. Oliko joku muu nimi vielä? No en tiedä, oliko sulla seuraavassa diassa tohon Kauriin liittyen, mutta Kaurihan ajaa tuossa... Hänhän ei aja niin kuin... Viron mestaruussarjassa vähän ajaa tässä... Baltic Sea Rally Championship. Jos ajaa ylipäätään siinä, mutta lähinnä se syy varmaan, miksi se ajaa siinä luokassa, on se, että se ajaa tuossa protoluokassa. Mm. Ja myönnän tietämättömyyteni, että en tiennyt asiasta yhtään mitään, joten soittelin sitten asumaan Teemulle, kun satuin kerran muistaa nähneeni hänen ajaneen hyvin samantyyppisellä I20 protolla, niin kyselin vähän, että minkälainen kalusto sieltä on kenties tulossa, niin vapaaviritteisempi 1,6-litrainen moottori isommalla kuristimella, eli vielä isompi kuin SM1-luokan autoissa. Jousitus on aika rallycross-tyyppinen, mutta niin kuin rallia suunnaten, isommilla joustoilla, tekniikkaa muuten aika lähellä ralli kakkosta, eli jos näistä taustatuksista ottaa kiinni, niin Kauria ja yleiskilpailu voiton lähettyvillä jopa. Kyllä. Että siellä on niin kuin tehoa paljon enemmän todennäköisesti kuin rallikakkosissa, ja sitten jos alusta on saatu säädettyä hyvin ja siellä kerran enemmän joustoa, ja jos se saadaan vaan hyödynnettyä, niin siinä voi olla yllätyksen mahdollisuutta tulossa. Kyllä tosiaan. Ei vaikuta luokkatilanteeseen kuitenkaan, mutta yleiskilpailutilanteeseen voi vaikuttaa. Kyllä, ja kyllä, vaikka ei niitä tuijotellakaan aina niitä toisen luokkien tulokset, keskitytään omaan luokkaan, niin kyllä se varmaan kiinnostaa, jos siinä joku on Viron luokasta vaikka pikkusen edellä, että saisiko sitä nipistettyä. Mutta tosiaan Viron mestaruussarja tulee ekaa kertaa Suomeen, ja sarjan kolmas osakilpailu ajetaan Varsinais-Suomessa, ja mestaruudesta taistellaan peräti 9 eri luokassa. Siellä on kyllä pienet, tietynlainen nuori Suomen meininki, että joka ikiselle autolle omaa luokkaa. Löytyy Pemarit ja Ladat ja vanhat etuvetoset ja Guts-kuorma-autot. Harmittavasti niitä ei ole mukana. Olisi ollut
komia nähdä kyllä katsi tuota Turun teillä, mutta tuota, säännöt on tosiaan pikkusen vapaammat, pari luokkaa, siellä on aika yksi yhteen Suomi-säännöillä, eli ralli 3 ja ralli 4, sitten tuossa NS-pääluokka on sitten vähän vapaaviritteisempää, proto-tyylistä, siellähän on esim. Just ollut vaikka Georg Grossi ajamassa ja näitä tämmöisiä vähän VRC-henkisiä kalustoja ja tuota, on tosiaan noissa ihan EMV2-luokissakin mahdollisuus ajaa sitten tuota tuollaisilla prototyyppisillä autoilla. Siellä oli joku virolainen pääluokassa protolla mukana, katoin kaverin statseja, niin jotain rallia oli ollut ajamassa, missä Asumaakin oli ollut, niin Asuma oli pölyttänyt melkein 2 minuutilla kaveri, joten ei, sieltä ei semmoista vastusta tuu. Ja sitten tämä Baltic Sea Rally Championship-sarja osakilpailu ajetaan myös, ja sitä kautta on toi Ville mainitseva Egon Gaur mukana, joka muutama vuosi sitten ajeli SM-sarjaa Rautio Motorsportin poololla, niin nyt on sitten Hyundai i20 Proto alla. Ihan mielenkiintoista nähdä kyllä, että minkä tyylinen laite on ja minkälainen on niin kuin vauhdin puolesta. Joo, kyllä jos auto on yhtään alueella ja speksit on tommosia, mitä Teemulta sain ymmärtää, niin vauhti voi olla yllättävänkin mellevä ottaen huomioon, että Kauri kuitenkin ihan muutama vuosi sitten on ajanut SM-kilpailussa siellä aivan kärkitaistelussa. Ihan top 3, top 5 voitti silloin Lahdessa se yhden kisan. Kyllä. Että on vauhti on ollut kyllä kohdallaan myös Kaurilla. Reilu 30 paria tosiaan. Noin semmoinen vajaa 10 autokuntaa oli noissa Suomeen sääntöihin sopivissa. Sitten oli erikseen nämä bemarit ja vanhemmat vähän viritetyt nelikot ja sitten oli just vanhemmat etuvetoset. Että sanotaan, että tämä on positiivinen asia semmoinen kilpailu katsojen kannalta, koska mä jotenkin voisin kuvitella, että semmoinen yrkkäpotentiaali ja ehkä semmoinen pieni runkipotentiaalikin voi näissä kuljetteissa olla. Etenkin vaikka perjantai-ilta voi olla ihan mielenkiintoinen. En voi kiistää, on hyvin samaa mieltä asiasta. Toki Virossahan kyllä asfaltti on ehkä hieman tutumpi elementti kuin Suomessa, että siinä mielessä se ei välttämättä tule yllätyksenä, mutta mielenkiintoista on nähdä, että minkälaista yrittämistä virolaisilta oikein löytyy. Ja, kyllä mä toivoisin, että jos tämä hyvin menee, niin kyllä mä toivoisin, että jatkoa tulee. Mä en ehkä kuitenkaan usko siihen, että Suomesta ajettaisiin niin kuin SM-kisaa ajettaisiin Suomen ulkopuolella. Mutta toisinpäin, näinpäin, miten tämä nyt on, niin mä näkisin, että tämä on ehkä todennäköisempi. Joo, kyllä mäkin uskaltaisin näin ajatella itsekin. Mutta siitä huolimatta, vaikka liikenne olisikin yksisuuntaista, niin äärimmäisen hieno juttu. Tästähän olisi tullut mun mielestä kyllä aika luvalla sanoa aika tönkkökilpailu SM4-luokkaa lukuun ottamatta. Reilu 70 että, autoa olisi ollut, 80 jotain sitä luokkaa. Niin, joista SM-luokan autoja olisi ollut mitä? 50-60. Hyvä, jos varmaan 60 käy, veikkaan, niin. Että 50 on vähempänä totuutta. Niin. Siinä mielessä oikein hyvä lisäys, ja se on siinä mielessä äärimmäisen hyvä lisäys, että se taso, mikä tulee sieltä, on melkein jokaista luokkaa, no siis SM4 SM5 luokkaa lukuun ottamatta, niin, ja no joo, ei siellä ykkösessäkään ihan kauheasti. Mutta niin kuin se tulee hyvää niin kuin mähinää sinne kärkitaisteluunkin jopa tietyissä luokissa. Kyllä. Lupatko sä puhua lähetyksessä Viroa sitten? Ei. Ja käsitykseni mukaan en mene ihan varmuuteen, mutta siellä saattaa olla mukana siellä studiossa joku asiantuntija, joka ymmärtää näistä virolaista kuskeista enemmän kuin minä, vaikka mä tekisinkin kotiläksyä tässä ennen kuin suuntaan studioille päin perjantaina. Jäämme siis innolla odottamaan.
Tässä vaiheessa voi oikeastaan ottaa tämä voittajaveikkaus. Kaikki. Tai niille, ketkä eivät tiedä, niin olemme Pynnösen kanssa aloitettiin tunturista. Joo, tunturissa oli ensimmäinen voittajaveikkaus. Eli luokittain SM1-5 veikataan luokan voittaja. Ja oikeasta vastauksesta saa pisteen, väärästä ei saa pistettä. Ja tosiaan tunturissa tilanne tasattiin 3-3, silloin oli spesiaalikysymyksenä Rovanperä versus Evans. Ja tuurissa sitten taas puolestaan ei oikein mikään osunut, että 1-0 päättyi silloin veikkaus, että meikäläinen vei silloin potiin. Ja tehdään vaikka sillä tavalla, että niissä luokissa, missä se on verrannollinen, eli SM3 ja SM2, niin niissä voi veikata sitten virolaisia kuljettajia, mutta muussa tapauksessa veikataan SM-luokkiin osallistuneita. Joten lähdetään vaikka SM5-luokasta liikkeelle. Minä nyt voin aloittaa. Minä laitan tähän, kyllähän tähän nyt kuuluu laittaa Pekka Keskikorsu. En mä jotenkin jaksa uskoa, että tähän mitään muuta mahdollisuutta oikein on. Mikäs meillä oli kokonaiskilpailutilanne? Pitääkö ruveta riskiä ottaa? 4-3 minulle. Ei kyllä pakko peesata sitten. Kyllä mäkin laitan Pekka. Ja todennäköisesti siis autohan kestänyt tähän mennessä oikein hyvin. Ne kisat, mitä Pekka on ajanut sillä aiemmatkin vuodet huomioiden, niin jos ei teknistä vikaa tuu, niin kyllä se Pekka ajaa voitosta tässäkin kilpailussa. Kyllä. Sitten SM4. Kuka on luokan voittaja? Tämä onkin jo asteen mielenkiintoisempi ja voi tulla hajontaa. Kyllähän semmoinen urheiluromanttinen ratkaisu olisi, että Halonen tulisi heti autonvaihon jälkeen ja löisi vielä napsun verran enemmän luuta kurkkuun. Mennään sillä. No olihan tuo reinikin saanut kyllä niin vakuuttava, että en mä sano, että tämä on todennäköisin vaihtoehto, mutta annetaan tämmöinen urheiluromanttinen näkemys tämä. Kyllä. Se on ihan hyvä veikkaus. Ja mä viimeksi veikkasin sitä Sääskilahteen ja se oli ihan hyvä veikkaus siihen onkin kuudenteen pätkään asti, mutta kyllä mä Pohjois-Karjala lähden peesaamaan, laitetaan Ville Vatanen tähän. Tietysti Sääskilahti varmaan vietämään sitten, kun katsotaan, että kuka saa se yhden ainoan pisteen. Niin, sitten SM3, ja tähän saa nyt sitten veikata Vaheriakin mukaan, ja mennään nyt vuorotellen, kun aloitettiin, niin minä laitan, voiko niistä molemmat keskettä, niistä kyllä molemmatkin, on ne kyllä semmosia, että ne kyllä ne voi runkiakin, mutta kyllä mä laitan tähän Jasper Vaheen ehkä kuitenkin voittajaksi. Mä otan tietoisen riskiä pikkusella kotimaan edulla, koska pätkiä on kuitenkin ajettu jo aiempina vuosina ja Tuukka jatkaa kehityskartaa ja kuka tietää, vaikka siellä vähän tulisi jo jotain insitukea tai muuta vastaavaa Rautiolta ja mennään vielä yhden napsun verran eteenpäin, niin Tuukka. Kyllä. Noin. Sitten SM2-luokka. No, vaikka tässä nimiä palloteltiin, niin mä en tiedä, onko tässä sitten kuitenkaan kauheasti suosikkeja voittamaan. Oliko tämä nyt mun vuoro? Se on sun vuoro, joo. Niinpä tietenkin. No Hekahan voitti täällä, kun Turussa, kun viime kerran ajettiin. Silloin toki ajettiin ralli nelosella. Pelataan upparikasta ja rutiikaa. Ihan uusi turpo siivittää Jesse Kallio ihan eri vauhtiin. No niin. Jesse voittaa. Se on hyvä haku. Ottaen huomioon, että sinäkin olet istunut hänen kyydissään, niin mä kunnioitan tätä valintaa.
Niinpä sitten joku, tai sitten valtaosa kuulijoista vaan ajattelee, että tuo nyt on ihan puolueellinen näkemys. enhän mä nyt olekaan pumpannut se renkaita kuin varmaan jokaisesta spekulaatiossa tähän mennessä. Että kyllä se Jesselle vaan terveisiä, että saisin kyllä vähitellen ruveta jo toteuttamaankin, niin ei tarvii mun hävetä täällä itteeni. Kyllä. No mä nyt otan sitten tästä sen toistamiseen sen itsestäänselvyyden. Tai itsestäänselvyyden, no sen, mikä on todennäköisimmin se voittaja, eli Henri Hokkala. Ja mullehan jää sitten SM1. Mitähän mä viimeksi veikkasin? Mä taisin viimeksi veikata, mä veikkasin varmaan, että Asumaa voittaa, mutta se ei mennyt. Tattiin molemmat veikata Asumaa. Niin, veikattiin, se meni ihan, se ei mennyt putkeen. Mä haluaisin nähdä, että se Asumaa voittaisi, mutta kun ei se vaan nyt ole, niin laitetaan tähän, että Roope Korhonen. Jos ei tuuli vie sitä pölyongelmaa pois, niin Roope lopulta voittaa lähtöpaikalla, mutta Turun merisäässä yhtäkkinen puhuri lauantaina vie pölypilviä pois ja tien putsaantumisefektillä Teemu voittaa kilpailu. No niin. Mä veikkaan, että tässä käy huonosti, mutta pakkohan tässä nyt on jotain eri veikkausta tehdä. Tässä on mahdollisuus semmoisen täydelliseen rökäälle voittoon meikäläisen osalta, tai sitten tässä on mahdollisuus, että tämä kääntyy ihan päälaille. Mullahan nyt on näistä se turvallisempi rivi ehkä kuitenkin. Ehkä tässä on. Nyt sitten Kutsu mua jatkossa Aleksi Pynnöseksi. kyllähän tässä haetaan vähän semmoisia asetelmia. Sentään sä et twiittaa näistä sun ajatuksista ainakaan toistaiseksi ole tehnyt, niin myös säästytään. Totta, voithan sä twiitata, ei se minua haittaa, kun sä et veikannut samaa mitä minä, paitsi tuo SM5 puolella. Niin siis kyllähän tämä kuulostaa tosi asiantuntevalta, että mä sanon, että Roope sen voittaa todennäköisesti, mutta veikataan silti Teemua. Niin onhan, sehän kuulostaa niin piksulta, että kyllä, mutta Studion pojat kello kukaan teillä pyörittelee naamoja, että ei perkele, että tuommoinen kun me tänne nyt saatiin tähänkin saattaa. Hyppii se ihan mitä sattuu. No. Sanotaan, että kyllä tässä tulisi kyllä tässä tulee ihan viihdyttävä varmasti tästä veikkauksesta. Pistetään se tuohon monitorin alalaitaan kiinni ja katsotaan sitten ensi viikolla, että miten nämä sitten osui. Luokat on käsitelty, vähän sivuutti Viron sarjaakin, reitti on käyty lävitse, niin enää on oikeastaan jäljellä, että kuinka seuraat kilpailua, eli YouTubessa moottoriurheilu.tv-kanavalla on kumpanakin kisapäivänä lähetykset perjantaina 24. toukokuuta kello 19.30 alkaen ja lauantaina sitten kello 10.15 alkaen. Kattelin tuossa Moottoriurheilu TVn tarjontaa, niin sieltä oli muun muassa driftingiä tulossa kanssa samalla, että valitkohan oikea lähetys sitten, kun menette sinne katsomaan. Ja Ville Pynnönen studiossa, kuten aiemmin tuli jo mainittua, se on ihan mainitsemisen arvoisen asia, niin mä sinne kirjasin tähän oikein ylöskin. Mielenkiintoista nähdä, mitä Pynski saa aikaan sitten studion puolella, kun on ehkä hieman enemmän aikaa höpötellä. Joo, yritetään kotiläksyt tehdä mahdollisimman hyvin. Ei kehtaa mennä kuitenkaan 1,5 päiväksi höpisee omia sinne. Mm. Ja varmasti hauska kokemus. Onhan tämä studiohommaakin nyt tullut eri yhteyksissä tehtyä jonkun verrankin, mutta mukavaa vaihtelua. Ja siellä on Silvasti Markus tekemässä maalipään haastatteluja, niin ei tässä laatu ainakaan laske niiden maalihaastattelujen osalta. Et siinä tulee vähän erilaista tekemiskulmaa, mutta kuitenkin huumori edellä. Kyllä. Hänenkin toimesta tulee hauskoja haastatteluja ja yritetään sitten Lenruusin Tonin kanssa tehdä vähän
sitten omaa kontenttia sieltä studiosta käsiin ja katsotaan, jos siihen sieltä nyt vissiin on ehkä joku toinenkin asiantuntija tulossa tuohon vähän niin kuin keskittyen Viron pään kuljettajiin, niin noniin, saadaan semmoinen hyvä paketti siihen. Kyllä. Tulokset hoitaa tällä kertaa mutpalvelu.fi ja se on ihan asiallinen sivusto. Myös Ralli SM-sivulta löytyy ajanottoväliä ja GPS-kartta. Se on mukavaa seurattava. Mainitaan muuten tähän väliin. Vähän loppuun, mä sanon sitten. Joo. Sanoin tähän loppuun, että olin tuolla Kouvolassa tosiaan seuraamassa rallia. Siellä oli muuten aika kiva GPS-palvelu, kun näkyy oikein kuskin nimikin siinä pallon vieressä ja kilpailijan numero. Se oli aika mukava palvelu. Ainut huono puoli siinä palvelussa oli, että siinä oli 8 tunnin aikaraja, niin se palvelu tilttasi kesken vikanpätkän ja se näytti vaan semmoista tyhjää 8 tunnin aikajanaa, niin se ei mennyt ihan putkeen. Olisi pitänyt varmaan enemmän aikaa laittaa siihen kepsiin, mutta Se oli kiva. Ottakaa SM-sarja se käyttöön, jos tätä kuuntelette. Joo. Lisäyksenä vielä noihin Moottoriurheilu TV:n liveihin, niin homma alkaa Turusta jo torstaina. Eli jo perinteeksi muodostunut Ralli Etko tulee tästäkin rallista. Ja se tulee tosiaan livenä. Ja jos olette lähellä Turkua, niin menkää ihan paikan päällekin. Eli ravintola Samppalinnassa. Kello 19 Aurojoen rannalla. Ja siellä on erilaisia kuskeja ja karttureita paikalla. Mainitaan nyt nimekkäimmät. Korosen Roope, Gröhomin Niklasta. Laajasti käsitelty Joa Iivari varmasti kertomassa omia näkemyksiään siellä. Kannattaa mennä kuuntelemaan, mitä mieltä hän on kisan alla. Jesse Kallio, Henri Hokkalaa. Sitten kaksivetoluokista Leevi Lassilaa, Henri Sääskilahteen. Ja sitten on näitä virolaisia vierailijoita, Urmo Aavaa, Ekon Kauria, Jasper Vaheria. Et siellä on paljon kuunneltavaa ja seurattavaa. Olitte sitten paikan päällä tai tosiaan livestä pystyy katsomaan Moottoriurheilu TV:n kautta tämä torstaina kello 19 alkava rallietko. Niin tavalla tai toisella, menkää sinnekin. Kyllä. Hakemaan rallista tunnelmia ja perjantai-iltana sitten tosi hommat alkaa. Niin ja rallihuoltohan on Turun Kupittaalla siellä urheilupyhätössä, niin jos olette Turun seudulla liikenteessä eikä pätkille ole aikaa, niin käykää huollossa pyörähtämässä. Että huollot on, siellä pääsee autoja vilkuilemaan, nehän käy siellä 2-3 kertaa päivän aikana, niin siinä ehtii hyvin näkemään autoja ja kenties vaikka vaihtamaan kuljettajien kanssa pari sanaa ja ottamaan vaikka fanikuva ja pyytämään nimmarin. Mä en tiedä, Pynski ei ole siellä paikalla, niin häneltä ei voi pyytää nimmaria, mutta Joo, sanotaanko, että jos joku tulee PK-seudulla kysyy multa allekirjoitusta, niin mä melkein säikähän jo siinä kohtaa enemmän, että tää on joku ihan ulkopuolinen kaveri, johonkin omaan vekseliinsä hakemassa allekirjoitusta. Kyllä. Et menkää enemmän Turusta hakemaan niitä allekirjoituksia. Kyllä. Semmoisen poliisin lappuun ei kannata pistää allekirjoitusta, tai toimikaan niin, että ei tarvitse laittaa. Mutta joo, kisan jälkeisellä viikolla, eli ensi viikolla sitten luvassa Länsirannikon rallin käsittely, ja YouTube OK Motorsport sinne tulee, tämäkin lähetys tulee huomenna aamulla katseltavaksi ja kuunneltavaksi, ja sitten livenä tulee Twitchiin, joten seuratkaa nyt vaikka Twitterin puolella tai X-viestipalvelun puolella Ralli SM-ilmoituksia. Sinne yleensä tulee sitten ilmoitukset, kun näitä on ruvettu pitämään, joten ei mitään. Tässä oli hyvä 2 tunnin setti. Käsiteltiin kattavasti läpi tulevaa kilpailua ja jännittävä ralli on meille jälleen kerran tulossa. Mä kiitän oikein paljon Pynskiä tässä vaiheessa vierailusta. Oli jälleen kerran hyviä kommentteja ja katsotaan, miten meidän veikkaukset menee. Joo, ja yleisöä taas kerran oikein mukava määrä täällä, niin se on hienoa, että mielenkiintoa löytyy tähän hommaan ja Ontsalle isot propsit hienosta valmistelusta ja
tämmöisestä hyvästä johdattelevasta keskustelusta, niin tätä on hauska tehdä. Tämä on tietyllä tavalla valmistelevaa hommaa itselle tuota viikonloppua ajatellen, ja se on aina plussa, jos tästä vielä sitten joku kuulija kautta katsoja saa jotain irti myös, niin tätä on hauska tehdä. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia kaikille katselijoille tämän iltaisesta lähetyksestä, ja me nähdään ensi viikolla sitten jälkispekulointien merkeissä. Siihen asti meikäläisen puolesta. Morjens!